Se on keskiviikko jälleen. Tekis mieli kysyä heti tähän alkuun, että mitä äijä, mutta kysyn, että mitä kuuluu? Siim Liivik, a.k.a. Märkä Simo, a.k.a. Wet Simon, a.k.a. Tallinnan Malkin. A.k.a. eläköitynyt jääkiekkoilija. Kyllä, viime viikolla tuli isoja uutisia. Kyllä. Siim Liivik laittaa hokkarit naulaa ja nappaa naulasta sitten tilalle oranssin Hockey Night Rotsin. Mikä fiilis? No aika hullu fiilis, silleen en olisi korso ulkojäällä uskonut, kun tuli pelaantua lätkää ja katsottua viikonloppuisin Hockey Nightiin, että ensinnäkään pelaa 500 ottelua liigassa ja sitten on Hockey Nightissa vielä painamassa hommia sen jälkeen. en olisi itsekään uskonut, että saa tehdä töitä semmoisen kaverin kanssa, joka on Hockey Night. No, niinpä. Näin se menee. Mitäs tuottaa Koivisto? Kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Täällä aurinko paistaa. Ja tänään ei ole mitään lounasta sulla siinä erikoinen tilanne. Suhani kebu. Mut hyvät fiilikset kaiken puolin tiedät. Se oli huikea matka ja paljon jäänyt frendejä. Esim. Te myöskin lätkästä tuttuja ja näin poispäin. Että ei ole yhtään semmoinen haikea mitenkään mieli. Että tosi vapautunut olo ja joiden pidempään niin kuin olen tiennyt sen itse. Ei tullut tälleen mitenkään viime viikolla päätös silleen itselle. Ollut pidemmän aikaa tiedossa ja en ole ehkä ikinä kuulunutkaan silleen jääkiekkokoppiin tälleen sielultani myöskään, että tosi vapautunut, rauhallinen olo ja kiitollinen kaikille, kenelle se kiitos kuuluu, ne tietää sen ja hyvä flow, siisti olla taas Jargoneis, eiköhän tuosta urasta sitten tule ensi vuoden syksyllä vähän enemmän storya, että nyt ollaan Jargoneis ja tänään on tulossa huikea jakso. Tänään on tulossa myöskin taiteilijasielu, erittäin kovalla itseluottamuksella varustettu. Ehkä niin vähän niin kuin äijäkin, mutta en tiedä. Vaikea sanoa, kummalla on kovempi itseluottamus niin, ollut aikana. Pitäisikö ottaa selvää siitä tässä jaksossa? Kyllä mä luulen, että siitä jotain kysytään. Ehkä tähän kohtaan, ennen kuin otetaan vieras sisään, niin haluan kuitenkin tässä kohtaa, vaikka mullakin on vähän ollut tiedossa toi sun uran loppuminen jo, niin onnittelut mahtavasta urasta. Siisti olla saanut olla sun joukkuekaveri. Onnittelut. Kiitos. Ei mitään, eiköhän tästä saada aikamoinen matka vielä. Hei, vielä. Kyllä. Ottakaa YouTube-kanava haltuun, tilatkaa, painakaa sitä kelloa, niin aina pysytte messissä, milloin tulee uutta jaksoa. Sama spottaris, pystyt seuraamaan. Olkaa mukaan. Olkaa messissä, koska Jargoni, täällä mennään. Kyllä, onneksi meillä on tuottaja. Mutta nyt otetaan vieras sisään. Taiteilija luonne, silkipehmeät kädet, ylivoiman moottori, yksi tyylikkäimpiä konkariläppiä kantoja koko liigahistoriassa. Aina viimeisen päälle smoothi median edessä. Mies, joka teki parhaimmalla liigakaudella huikeat 58 pistettä. Tätä miestä ei paljon isot kirkkaat valot häikäise. Luodin kestävällä itseluottamuksella varustettu herrasmies. Kundi osaa hienovaraisen leijumisen, mutta ronskilla huumorilla. On vaikea löytää 1980-luvulta kaveria, jolla noin kova itseluottamus. Family man, 100%. Tervetuloa Jargonin mies kuin veistos, Matias Loppi. Kiitos, kiitos. Siinä oli aika paljon tuota pohjustusta, mutta suuri osa pitää kyllä paikkansa. Niin kuin mä arvelin. Mutta hei, kiitos kauniista sanoista. Ja kiva tulla tänne näin. Kiva, kun pääsit tulemaan. Ollaan kiitollisia sun ajasta. Ja mitä kuuluu? Miten kesä sujunut? Ei ihan hyvä kuuluu. Hyvä kuuluu. Duunia, perhettä. Lomalla olin tuossa aika pitkään 6 viikkoa ja nyt tällä viikolla alkoi hommat, niin vähän panen hikoilemaan, mutta muuten niin elämä ihan mallillaan. Ihan niin kuin tämmöistä perus, koitetaan kiipeä tuolla yritysmaailman tikkaita ja lapset harrastaa ja muuta. Et ihan niin kuin hyvin menee. Missä kohtaa tikkaita ollaan menossa tässä kohtaa? Ollaanko jo ihan ylimmällä portailla vai vieläkö on? No sanotaan, että matkaa on aika paljon. Toki tässä on nyt ehkä joku 5-6 vuotta tehty vasta silleen duunia, että kyllä mä niin kuin kohtuullisen hyvässä vauhdissa on, mutta ei riitä vielä. Sanotaan, että enemmän menee kuin tulee. Pitää vähän grindaa vielä. Kyllä enemmän on mennyt kuin tullut aina ainakin. Niin se vaan menee. Niin, vaikka ei olisi päässyt sinne yritysmaailman tikkaille vielä. Ei olla edes tikkaisissa vielä. Ei, ja sitten täytyy sanoa, että silkin pehmeä tuli tehtyä vähän enemmän jossain vaiheessa, niin nyt pitää vähän kiipeä. Excelissä ei ole vielä niin hyvä. Aivot ei tuossa yritysmaailmassa pidä olla silkin pehmeät, kun on pelihommissa ollut kädet. Niin. Ei, se on totta, joo. Se on just näin. Ai että, sä lähti hyvin käyntiin. Mä lähden heti suoraan päätyyn tuollaista kysymykselle, että millaista oli Töölön Nuta-elämä aikoinaan ja Carrollsi, tuossa oli Mannerheimin kadulla joskus Carrollsin jengikin.
Onko sulla muistoa näistä aika ajoista? Aika paha. Nyt palataan ajasta tosi paljon taaksepäin, mutta niin, olihan se antoisa aikaa, rentoa meininki. Et se oli ehkä just niitä aikoja, kun niin oli se ihan lapsuusohjaisiin vähän niin kuin teiniin ja kynnyksellä tulos vanhaksi tavallaan niitä aikoja, missä olisi voinut lähteä mihin suuntaan vaan se homma. Et itsekin semmoinen jätkä, että tavallaan ollut kaikessa hölmässä mukana, mutta sitten ihan niin kuin niissä hölmöimmissä jutuissa kuitenkaan, tai sitten jos on tehty jotain hölmöä, niin joku vastuuntunto ja semmoinen ollut, että totta kai. Mutta nämä ajat ehkä just semmoisen mieleen, että hyvä, että oli se lätkä ja tiedät sä, hyvät ystävät ja perhetausta kunnossa, että selvisi niistä kunnialla. Et kyllä mä, en mä ihan varma, mutta kyllä mä veikkaan, että mä biliksessä oli aika hyvä ainakin Nutalla. Olisiko siellä ollut jotain pingistäkin? Niin. Joku voi muistaa eri kyllä tavalla. Kyllä, löytyykö Nutalla oli se aina sääntö, että sai nimen pöydän alle, kun oliko se suora aloitukset, kasipussi oli Korson Nutalla, oli se homma. Okei, okay, joo. Se voi olla, että vieläkin muistelee kyllä, että kyllä se loppi oli kova. Mä muistan, että jossain pingisessä, olisiko meidän Nutalla ollut, että jos sä hävit, oliko se niin, että Lumieralla? Joo, 6-0. 6-0. Kun peli, niin sit nimi alle vaan. Joo. Pöydän alle. Ei ollut kyllä oma nimi, ei löytynyt muistaakseni niitä pöytiä alle, mutta mä kuullut, että sä oot ollut myös kova skeittaaja nuorempana. Pitääkö paikkansa? Kaikkea sitä kuulee. Tästä tulee niinku, ensimmäisen tulee nyt vielä niinku tässä, kun omille pojille ostanut skeittiä, kokeillut sitä pihalla ja vaimo pelkää vieressä täällä nyt. Jumakautta riko itse. Yrittää näyttää, että kato kollia lähtee korkealle, tiedätkö? Mutta kyllä omat junnut vielä, niin kuin, että vau, wow, tiedätkö, osaa mennä. Mutta siis skeittasi ehkä niin kuin paljon, mutta sanotaan, että mikä paikka on mennyt rikki esimerkiksi, se kertoo aika paljon, että sitten ei ole ihan täysin skeitattu, että ei ole kaikkiin temppuja kokeiltu. Mont dekkiin meni parhaimmin päivänä. Siis nyt taas voi olla, että aika kultaa muistaa. Kyllä 4-5 dekkiä, mutta se on varmaan just sen verran, kun mä hyppään muutenkin, että ei ole hirveä kimmusa. Että kyllä, kyllä Olli ja varmaan lähti, ja sitten mä muistan, että et kynttilää laitettiin noihin niinku katukivetyksiin tai porraskäytäviä niihin juttuja, painettiin no-slidiin. Siinä saattoi mennä viikko jos toinenkin, kun painettiin no-slidiin, että paljon meni. Oliko se Tony Hawk silmissä, että kuinka päivänä mä oon kuin Tony Hawk? Ei ollut kyllä. Se oli varmaan, jotenkin se varmaan oli niinku sen aikakauden ja sen niinku ikäluokan juttu, että sit paino, tiedätkö, silloin taisi olla ne leveät kledjut, mutta mulla on jotain psykokauboja, tiedätkö, semmoisia niin kuin mageet kledjut, niin leveät kuin löytyy, ja jotenkin saatu tuosta vyötäröstä sitten kiinni, ja jotain samettihousuja kaikkia. Mä en tiedä, oliko se just sitä aikaa, mutta varmaan niin kuin se skeittikulttuuri jotenkin tuli tänne silloin, ja sitten piti skeittaa. Oliko sulla, niin kuin tyylikäs kundi olet ollut aina, niin sulla oli jossain vaiheessa kova juttu, kuulin taustatyötä vähän tehnyt, niin pikee paita aina farkkujen sisällä ja sitten siihen nahkavyö päälle, niin sillä ei rokkas myös. Et se vähän ei uppo tuohon skedetyyliin ehkä niinkään. Ei, mutta mä en myönnä kyllä. Mä en kyllä myönnä. Et ehkä enemmän haettiin semmoista kanttoonamaista, että se kaulukset ylhäällä ja ei housuihin ei ole kyllä laitettu. Sitten jossain vaiheessa oli se flanellipaita ja ylänappi vaan auki, ylänappi vaan kiinni. Tämmöisiä juttuja, mutta paitaa housuihin mä en laittanut. Se on vieläkin sanotaan, että vaikka tässä on 5-6 vuotta tehnyt niin kuin tuolla yritysmaailmassa hommia ja aina pitää se kauluspaita silittää ja laittaa päälle ja tunkea sinne housuihin, niin aina mietityttää vaan, että nyt niin kuin mä vitsin sanoin, että kopiokonekauppiaan näköinen. ei mitään, tiedätkö, kopiokonekauppiaat vastaan, mutta kun sen laittaa sinne, niin se on vähän semmoinen joker fiilis vielä kiitelleen, että sitten ei okei, ei paita meidän housuja kovin mielellä. Löytyisikö äijästä semmoinen, joka pystyy muuttamaan tätä kulttuuria? Joku päivä yhtäkkiä et vaan laita sitä paitaa sinne housuihin. Meet vaan ihan kylmiltä, että jätät sen roikkuun tuohon. En tiedä, sanotaan, että se, ehkä tämä liittyy siihen, että pitää vähän niitä tikkaita kiipeä vielä. Niin sitten ainakin jossain firmasta jossain yhteydessä pystyy muuttamaan. Että ei se mun mielestä niinku, sille ei ole niin väliä. Onneksi tämä maailma menee siinä mielessä oikeaan suuntaan, että enemmän saa olla oma itsensä niinku, muutenkin monessa mestassa. Että ei ehkä niinku kledjut tuossa juttu aina, että pitää olla just niinku muillakin. Tuo on hyvin sanottu. Mun mielestä se on erittäin hyvä suunta, että saa olla just niin kuin on, eikä sinne päin tarvi olla. Ja joku tulee kertoa, että nyt sun pitää leikkaa sun hiukset tai jotain tällaista. Että sä voit tulla punaisella irokeesillä sinne ja se on ihan fine. Kyllä, kyllä. Joo, siihen sun talmeen olisi hyvä esimerkki. Joku
golfi vapautunut aika paljon tavallaan, että niin kuin etiketti kokonaan ja millaista kledia siellä pitää pitää, että silti kyllä kaikilla on se kauluspaita, mutta ei välttämättä tarvitsisi pitää, että ehkä niin. Se tosta aukeaa, että sitten voi pelaa jo hihattomasti. Sitten pitää käydä myös salilla. Alkaa drivitkin lähteä. Niin. No sitä just, että ehkä pitää käydä salilla itse ainakin muutaman kerran ennen hihattomalla laita golfkentällä. Pitäisikö sitten vielä käydä vielä tosta, että sä asuit tölikäkundeeksi? Niin? Kyllä. Tässä on ihan tutut huudit. Tutut huudit, joo. Miten tuliko Törmäsen Antti ovikeulla tutuksi niin aikoin, junnu aikoin kanssa? En muista Törmäsen Antti ovikelloa. Varmaan soiteltu ovikelloa jos toisiinkin silloin. No, Stögel, isosti terkku, ei mitään, mutta anyways, mennään nyt sun jääkiekkoiluun ja Ipe voi ottaa sieltä kiinni. Joo, sulla pitkä ura totta kai IFK kasvatti ja oikeastaan ehkä otetaan ensimmäisenä kiinni tuohon A-junnu vuoteen ennen kuin päästään liigapeleihin. Sä olit osa yhtä omasta mielestä kaikkien aikojen kovinta A-junnu porukkaa 0001. Tuosta joukkueesta silloin pistepörssin top 10 6 pelaajaa IFK:ssa. Mitä muistoja tuolta vuodelta? Voin sanoa tästä muutaman nimen. Viitaluoma, Loppi, Gryn, Pikkarainen, Häppölä, Järvinen, Vihko, Hirsovits. Tämmöisiä nimiä, ketkä aika miehkkäät tai tyylikkäät urat tehnyt sen jälkeen. Joo, siis se oli kyllä kova jengi. Mähän olin silloin niin kuin vanhin parasi A-junnoissa. Itselläkään ei ollut oikein missään vaiheessa sille niin kuin B- tai A-junnoissa enää niin kuin ryöpsähtänyt silleen kunnolle, että olisi lähtenyt. Mutta sitten oli kyllä niin kuin jäätävä nippu. Jotenkin ne loksahteli kohille ja siinä oli ykköskentässä Viitaluoma, Grynni, Vihko paukutti isot tehot siinä. Viitaluoma taisi olla niin kuin meidän kovin jätkä siinä pistepörssissä. Ja sitten me kakkosessa painettiin Ilikka Pikkaraisen kanssa. Sonka mies, jolta löytyy todella monta lempinimeä. Joo. Niitä ei tarvitse varmaan kaikki mainita. Ei, mutta Pikunkaan painettiin. Ja Karlssonin Tomi toisessa laidassa. Taisi Tomikin ehkä jossain vaiheessa käydä ainakin jotain liikaympyröitä haistella. Mutta siinä oli kyllä niinku huikea jengi ja se koko kaus tavallaan. Mehän niinku, me leikiteltiin ja dominoitiin ja oli Metrolehden välissä jaettiin lippuun. Meillä saattoi olla 2000-3000 katsojaa tuossa Nordicsella muutamassa pelissä. Ja niissä peleissä, kun saatiin yleensä, me paukutettiin kaksinumeroiset taululle. Ja se oli, niinku, se oli oikeasti aika semmoista helppoa ja nättiä. Sitten toki niinku, silti ei tullut mestaruutta, vaikka jälkikäteen vielä niinku sanotaan, että 10 vuotta sen jälkeen, kun jutellut joidenkinkaan, ketä on pelannut vastaan tai ollut toisissa jengeissä niinku playereissa, niin ne oli lähtenyt niinku vaikka finaaleihin Tapparalle hävittiin. Niin lähtenyt silleen, että meillä ei ole niinku mitään palaa. Ja sitten meillä ei vaan riittänyt. Siinä oli kyllä kaiken näköistä härdelliä siinäkin finaalisarja. Sitten muun muassa niinku maalivahtiosastolla kävi pikku myöhästys meidän ykkösveskarille. Ei tullut ajoissa Tampereelle. Ja sitten tuli koppi sisään, ilmoitti kaikille, että nyt kaikki turvat kiinni, että älkää sanoko mitään. Ja sitten se vielä niinku coachit vaihto veke ekas eräs, kun tuli pari helppoa omiin. Ja sitten niinku pelaajatkin oli silleen, että hei, come on, niinku, nyt niinku ei voida tässä vaiheessa vaihtaa veskarista. Kun mentiin erätaulun koppiin, niin veskari ei ollut enää siellä. Oikeasti? Joo, ykkösveskari. Ei viitti heitellä nimiä, mutta paiskas semmoiselle, heitti meille Vepu Surekki coachina, aika tiukka aihe. Mm. Niin tuli sieltä kentältä, kun se otettiin ekas eräs pois, heitti semmoisen keihäsheiton siihen takapleksiin omalla mailalla. Meidän osuu Vepuun vielä. Siinä oli tilanne päällä ja toi suutaan matkalla, että oot sä hullu ja painu koppiin. Ja sitten kun mentiin ekan erätaulun koppiin, niin äijä ei ollut missään. Eikä näkynyt enää. Mutta ei se siihen kaatunut. Ei me niinku, vaikka olikin hyvä veska, niin oli meistä sen jälkeenkin hyvä veska. Vehviläisen Simo taisi olla kakkosena, oltaisiin kun saatu tukeakin jostain veskoista, eikä me niinku maalivahtipeliin sitä perustettu, vaan maalintekokilpailuun ja siinä me oltiin pärjätty hyvin, mutta ei vaan sitten saatu palkintoa lopussa. Ai että. Huikea story, silleen veskari tulee eka myöhässä Tampereen lähtee ajoissa. Ei, mutta toi on yksi semmoisia uskomattomimpia, mitä on kuullut, kun me kaikki ymmärretään, että sit A-junnuisessa pelaat jo finaaleja, niin sit aletaan olla jo aika niinku totista, että jossain nuoremmista tai joku, joka ei hiffaa, niin se on oikeasti aika totista hommaa, että et sä niinku
Ei tollasia käy joka koko päivä. Ei tollasia käy joka päivä. Todellakaan finaaleissa. Kyllä. Et sä edes treeneistä mene. Oliko siinä myöhästymisessä joku syy sitten, että oliko se vaan unohtu tulla? Ei, oli siinä varmaan joku syykin, joo. Mutta tota... Huikea tarina. Mutta ehkä enimmäkseen vaan niinku pommiin luukku vedetään, kun täällä perus. Mutta teillä tosiaan oli vanhan liiton kova valmentaja Vepu Surenkin, ja muistat tämmöistä, jotta teillä oli aamujäät, ja oli sitten syöttödrilliä siinä, ja hän sitten tuli opettaa teitä syöttämään siinä vai? No joo, sanotaan, että kyllä siinä päästiin Vepun lättykouluun, tästäkin ollaan paljon terveisiä vaan Vepulle, kyllä se lätty ihan hyvin lähtee, mutta kyllä mä uskallan väittää, että mulla oli siinä vaiheessa aika paljon pehmeämpi lätty, tiedätkö sä, sit piti vaan sen, niin kuin Vepu, kun oli näyttänyt ne lätyt, niin piti vaan varoa, ettei luistele niihin railoihin sen jälkeen. Ja varmaan meni maila rikki, kun se laittoi. Silkipehmeä Vepu Surenkin. Mutta hyvin jäänyt mieleen. Ehkä siinä niin kuin, tavallaan oli siinä varmaan joku pointti siinäkin, että niin musta lättyä pitää laittaa. Miten muuten Vepu Surenkin, kun tunnetaan semmoisena aika voisiko sanoa tulisieluisena kaverina, niin miten sä sai tommosen porukan? Oliko se vaan maalinteko kisa ja antaa jätket mennä vai räjähtikö useampaa kertaa? Ei, no kyllä siis kyllä Vepu niin kuin siinä tavallaan otettiin niin kuin jyvät irti aikanaan kesällä jo ja laitettiin niin kuin, siis ihan niin kuin jäätävää, kovaa treeniä ja sitten siinä oli ykköskoutsi, oli toi Samu Kuitunen, joka sitten ehkä tässä oli vähän joku tämmöinen Westerlund-summanen akseli tavallaan, että kyllä Vepu on tiukka ja et sä sille niin kuin sano mitään vastaa, että siitä se oli niin kuin huikea semmoinen niin kuin äijä, joka tavallaan siinä niin kuin oikeassa vaiheessa, vaikka nyt kiekkoilijoista puhutaan, niin kiekkoilijoiden niin kuin jossain vaiheessa ehkä sut pitää vähän testata, että haluat sä vai et sä halua. Mm. Niin se oli kyllä siinä tiukka, että sitten kun reenattiin kunnolla, ja jos se näki, että joku vähän löysää, niin se painoi sitä niin kauan, tiiäksä, että no, kukaan nyt ei lopettanut, mutta varmaan joku jossain vaiheessa niin kuin lopettanutkin. Mutta sitten taas niin kuin ehkä enemmän hyötyä kuin haittaa. Muistan aina jossain salilla silloin, kun painettiin penkkiin, niin jälkikäteen ymmärtää, mutta jollain 60, tiiäksä, tehtiin sarjoja, niin Vepu tuli siihen väliin aina väliin, että hei, sori, että voiko vetää välissä. Sitten joo, vedän vaan, niin veti hauiksi. Menee pohja koko hommalta. Mutta kyllä mä sitten jälkikäteen aina miettinyt, että ei se silloin tullut kuin 80 huntille joku, niin että valmempi aihe ei näkynyt silloin, mutta oli se huikea, että kyllä siinä niinku suut loksaatte. Niin kuvastaa sitä menoa, se on semmoista niinku äijämenoa, semmoista kunnon niinku, hyvä meininki oli. Ai vitsi. No mut hei, mennään eka liigapeliin. 98 siis, legendaarinen 98 IFK-joukkue. Siellä sä sait yhden peli tilille. Mitä muistoja? Siis oli huikea juttu, kun mä olin lukiossa silloin. Tämä ei ollut semmoinen ajunnut kausi, että mä olin siellä pistepörssien kärjessä koukkimassa, mutta satuin vaan olemaan suht terve. Mä en tainnut edes olla terve, mutta siinä oli niinku... Se oli jotain eurohokia HIFKillä ja sitten meillä oli niin kuin kipeänä puolet ajunnut jengistä ja meikä alkoi tulemaan listan lähemmäksi. Itselläkin taisi olla tietysti edellisen iltaan joku 3-8 kuumet, mutta ei vaan niin kuin, ei mitään väliä. Puranaan vaan nassuja kehi. Mutta muista jo, mentiin Turkuun Tepsiin vastaan ja siinä oli kyllä, en mä tainnut monta kertaa hyökkäysalueella käydä. Että siellä oli mun mielestä Peter Ahola, Miikka, vaikka Marko Kiprusov, se pakki. Ja legendaarinen. Olisiko ollut Bäri, niin joo. Ne mun laida pakitsiin. Niin kyllä siinä sai tarkkana olla, niin kuin, että mihin sitä kiekkoa survoo. Nuori loppi painaa into piukassa. Se oli magea siis. Ja sitten siihen liittyy, se oli kuitenkin semmoista aikaa, että en mä niinku kuvitellut, en mä ollut lähelläkään liikan kynnystä enkä mitään. Ja sitten käytiin, että se HIFKin toimistolla, se oli silloin jossain siinä Meilahdessa, niin Franki juttu siellä niin kuin hakee, tiedät sä, palkan pelistä, kun silloin piti tehdä sopparit ja palkan, niin olisiko ollut 500 markkaa tai jotain, kun se otti siitä, tiedät sä, avasi kirjapöydän ylälaatikkoon ja kiitoksia. Tiedät sä, ihan päällikkö 5 minuuttia. Mihin käytit heti se 5 minuuttia? En mä muista, mihin se meni, mutta ei se varmaan kauan taas. Säilikö himaaste? Ei varmaan, mutta oli kyllä makea kokemus, pääsi niin kuin ihan puskista tavallaan liigapeleissä. No on vähän semmoisia juttuja, että kuitenkin siinä vaiheessa totta kai pelasi lätkää ja halusi mennä eteenpäin ja muuta, mutta ei sitä koskaan tiennyt niin kuin läheskään, varsinkaan mun tapauksessa, että ikinä pääsi edes uudestaan pelaamaan. Niin sitten oli yksi liigapeli, tiedätkö, että come on, yes. Todellakin. Sitä ei ota kukaan pois. Ei.
ketä tuota kuitenkin se on legendaarinen jengi, niin muistatko, oliko se Nordicsel peli? Ei, se oli Turus peli. Niin kuin sanoit, peli. Joo. Siellä, ei. Mikä fiilis mennä siihen, tiedätkö, dösää silleen, tuut lukiosta suoraan? No oli se, siis sanotaan, että siellä ei ollut kaikki niitä, niitä säästeltiin niin, että se mä muistan niin kuin Toni Sihvosen, Soosi Sihvosen mä muistan, se oli kapteeni silloin siinä pelissä ainakin, ja se kyllä niin kuin yritti luoda uskoa meihin, että meitä oli kyllä muitakin junnuisia pelaamassa, mutta et muuten mä en kyllä, ei muistu mieleen niin kuin ketä muita tyyppejä siellä oli, olisiko ollut Tomppa Laaksonen jäi mieleen jotenkin, kun se oli ollut semmoinen kova äijä. Mutta oli just semmoista aikaa, kun itse kävi hallilla katsoa pelejä, oli silleen, että vau, mitä äijä, ja sitten pääsee sinne niin, kuin, niin oli kyllä makeet. Niin kuin. Ja varmaan, en usein ole hirveän hiljainen, mutta ehkä oli vähän hiljaisempi silloin. Oliko heti peli numero 2 sulla seläs? Ei ollut. Silloin en muista. Joku 78 tai joku, olisiko ollut joku ihan random joku. Oho. Joku meinasin olla menemättä kentällä, kun näin numero. Ei käy. Niin, me just tässä mietittiin tuottaja ja Ipekaa sitä, että niinku yleensä numero 2 on semmoinen aika lasipakin numero, ja sitten Silki Pehmosil gongari läpi, sentteri, playmakeri, ottaa numero 2. Mistä tämmöinen? No tässä on ihan muistuu hyvin mieleen kyllä, kun Nypundaksen Tomppa kysyi, että minkäs numeron sä haluaisit, että sä oot vetänyt sillä 3:lla siellä Lahdessa, että otatko se 3. Sitten mä aloin miettiä, kun mä oon HIFKin niin kuin junnu kasvatti ja HIFKin aina seurannut, ja se on niin kuin ollut semmoinen muu jengi, että siellä on ollut aika kovia 3, tiedätkö, semmoisia pakkeja. Itsekään muista kaikkia, mutta Karalahti pelasi 3:lla, ja siellä oli niin kuin se 3 Surekki, ja siellä Rafalski. Chidlitski oli, ja siellä oli joku taustalta vielä joku vanhemman liiton, niin kuin, että se 3 oli jotenkin semmoinen, että mä en niin kuin mä ajattelin, että en mä niinku halua sitä ottaa. Ja sitten niinku, se ehkä jotenkin kuvastaa omaa ajatusmaailmaa, mutta 2, niin Kikka 2. ja niinku, siis mä muistan vielä, kun toi Nybari pyöritteli päätään, että sä oot ihan sekasin, tiedätkö, kun pointti oli se, että niin ruma numero kuin lähtee. Että kyllä mä pystyn rokkaan 2. En mä tiedä, ehkä se ei mennyt sitten ihan niin, mutta kyllä mä niinku kannoin ylpeästi. Kikka 2. Olikohan tuolla Laakson Teemulla sama mielessä, kun otti 2 HIFK? Totta, sekin oli joskus. En usko, silloin oli ihan joku muu. Noista numeroista tuli vaan mieleen, että kun sä oot ollut aina siis tosi hyvä koulussa ja oot urankin aikana opiskelit kauppakorkeakoulussa, ja että millaisilla muistisäännöillä sä dominoit ne kauppakorkeakoulun pääsykokeet, erityisesti niin kuin matikan tehtävät? Oliko sulla joku tietty tuommoinen muistisääntösysteemi tai onko edelleen? No joo, siis kyllähän niin kuin, sanotaan, että jossain muissakin pääsykokeissa on ollut, mä joskus hakenut lentäjäkouluun ja näin, niin siellä piti muistaa tosi pitkälle numeroita. Niin se on aika helppoa, kun tietää noita pelinumeroita pelaajia, niin laittaa kentällisen kasaan nopeasti siitä. Sitten se muistaa, että se on oikeasti niin kuin tietää noin jengin pelinumerot, niin sitten laittaa vaan ketju kasaan, aloittaa vaikka jostain, että toi on hyvä tutkapari muistaa, sitten muistaa aina, niin kun me ei tarvitse kuin nimet muistaa, niin numerot jää. Kyllä se niin kuin aika hyvä vinkki hei kaikille junnuille, ketkä ylipäätänsä haluaa muistaa jotain. Toi on huikea. Eikö se oikeasti se toimii? Mulla on omat jätkät kanssa, niin pelinumerot, niillä on ihan sika hyvin muistissa kaikista. Nykyään okay. Niin jostain nykyäänärissä tai nykyliigassa, niin ne tietää kaikki pelaajat. Sitten me otetaan jotain skaboja aina, että sanoo jengi ja nimen, vaikka pitää tietää numero tai jengi ja numero pitää tietää nimi, niin mä en edes pärjää niin kuin läheskään niissä. Niin siis, mä käytän tota samaa taktiikkaa että pelinumeroilla, mutta mulla se rajoittuu siihen, että mä pystyn ovikoodin, mä pystyn niin kuin 2 numeroparia. Sille ei pääse muualle kuin himaa. Niin, no, ei ihan joka kerta sinnekään. Joo, se on joskus tuottaa haasteita. Itkänen jätkät olikaan, oliko se? Mikä se oli? Kuka se on? Liivi, ketkänen, millä se liivi? Siksi pitkänen jäikin lukiomissiin vähän mutta ei koskaan, ei ole myöhäistä. Ei. Koulukäynti kannattaa, eikö niin? Se kannattaa kyllä. Oliko sulle ihan selvää alusta asti, että sä hoidat koulun? Niin kuin sanoit, että sulle, sä et niin kuin ajatellut ehkä alkujaan, että susta ei tiedä, että miten pitkälle kiekkoura menee, niin oliko se koulu niin kuin ihan selkeä juttu, että se hoidetaan tuossa matkan parilla? No se on jotenkin mulla ollut aina selkeä, että nyt se on niin kuin tullut ajankohtaisemmaksi tässä, kun omat jätkät on koulussa, niin kuin omat lapset, ja miettinyt, että miten se oli itselle, että miksi se oli niin selkeä. Että varmaan niin kuin iso kiitos vanhemmille siitä, että tavallaan näin mä sen näkisin, että se on varmaan
suurelta osin niiden juttu, mutta mulle on ollut aina ihan selkeä, että et tota, silloin yläasteella pitää olla hyvät numerot. Mä tajusin niinku sen, että ysillä pitää olla hyvät numerot, että pääsee semmoiseen lukioon kuin haluaa. Ja sitten tavallaan niinku lukion jälkeen, niinku lukio ei ole ensinnäkin, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, kun totta kai lukio. En mä ikinä miettinytkään, että olisi ollut jotain muuta tai ei menisi tai näin. Ja sitten lukion jälkeen vaihtoehdot oli niinku, toi TKK tai sitten lääkäri, mikä se nyt onkaan, että lääkäriksi menemään lukemaan, tai sitten kauppakorkeakoulu ja sitten tämä oikeustieteellinen. Neljä vaihtoehtoa, sitten oikeustieteellinen en jaksa lukea niin paljon, ei, pois suljettu, lääkäri, verta kaikkea, inhoittavia, likaisia tyyppejä, no. Sitten tota... Money, mutta sitten pois suli tavallaan sitten TKK, että liikaa kaikkea, tiedätkö, insinöörit, meininkin semmoista, niin sitten kauppi, että okei, ei tarvitse vielä päättää sinne. Niin. Että se niinku, jotenkin se oli ihan selkeä, että johonkin, mä en tiedä, mistä se on tullut, että ei mulla ole sitä syötetty mitenkään tai muuta, että... Et toki faija oli käynyt koulut ja mutsi oli käynyt koulut ja näin, mutta ei ollut mitenkään semmoista, että sitä jotenkin olisi syötetty. Et se on vain mulla ollut aina. Jos niin, selkeä linja, että nämä hoidetaan ja tehdään sitten kaikkea muuta siinä sivussa vähän. Niin eikö, kyllä. Painoit sä ykkösen sisään sinne? En painanut ykkösen sisään, mutta tavallaan painoin kyllä itse asiassa. Siis niin kuin otetaan sen verran takaisin. Mä kävin kyllä niin kuin... edellisen vuoden kävin kokeessa, mutta en mä ollut lukenut ollenkaan. Niin. Et mä menin niinku tsiikaan, että mikä homman nimi. Ja ei niinku tietenkään sinne mitään toivoa. Mutta sitten kun mä oikeasti luin, niin pääsin sisään. Ja siinäkin oli semmoinen, että et tota, mä olin jollain semmoisella valmentautumiskurssilla ja sitten sieltä tuli niinku keskiarvot. Niinku laskettiin tunteet, paljon sä luet. Se on niinku sitä, että sun pitää muistaa ja niinku nähdä sen vaiva. Ja sitten se vetäjä sanoi, että 470 tuntia on niinku keskiarvo, millä on päässyt hänen kurssiltaan aina sisään, mitä on lukenut. Sitten mä pääsin johonkin 4-20, mä oon silleen, että tää riittää. Mä oon keskiarvo sen verran parempi. Ja meni hyvin sisään, mutta on se pienestä kiinni niin niin. Tavallaan, että pari vastausta eri suuntaan, niin sitten niin kuin, että varmaan pitää vähän käydä tuuriinkin joka tapauksessa. Huhhuh, semmosia määriä, että veikkaan, että Ipe ei kyllä kauppakorkeeseen tule. Ei tule lukemaan. Ihan. Sellainen ilmoitus vaan kaikille, että jos joku miettii, että mihin seuraavaksi. Joo, no silloin painettiin kyllä aamutreenit, mentiin, pelasin silloin just HIFK-ssa, niin vepu veti vähän betonin lattialla kylkimyyryä, painettiin kisiksessä ja sitten himaa lukee ja illalla uudestaan reeneihin ja taas lukee, että siis sitähän se oli silloin. Niin, eli ilmaiseksi ei tule mikään. Ei tule mikään ilmaiseksi. Mutta sitten sä eilen jälkeen lätkäurani 0203 All Svenskan Piteå HC. Piteå, joo, se oli mun on pakko miettää, että mä en ole ikinä edes kuullut tällaisesta jengistä. Ai, Piteå, aukko sivistyksi. Kyllä, kyllä. Missä päin Ruotsi toi? Se on siinä luuleosta joku 50 kilsaa, olisiko nyt alaspäin tai johonkin suuntaan, tuolla niin kuin Haaparannan korkeuden suunnilleen. Aika ylhäällä. Ylhäällä siellä niin kuin Ruotsin Lapissa. Oli makea vuosi, oltiin Tuomas Luotosen kanssa, oltiin pelattu. Ei me silloin oltu vielä pelattu Vantaalla, vaan silloin tutustuttiin, mentiin Ruotsiin ja kimpas pelattiin siellä pari sinkkuäijää siellä pelattiin kiekkoon, niin oli kyllä makea vuosi sillä ja eka itselle pääsi ulkomaille. Siinä vaiheessa alkoi jo olemaan vähän, mä olin kuitenkin reilu parikymppinen, niin alkoi olla vähän semmoisia ajatuksia, että saa tästä lätkästä jotain, mitä voisit ottaa niin kuin mukaan, vaikka ei tästä tulisikaan se juttu. Mm. Että sitten kun sä asut ulkomailla ja näin, niin se kasvattaa. Toki siellä kyllä pelattiin vielä ihan täysin ja silloin niin ajateltiin, että kyllä tästä vielä, että on Allsvenskan, niin että täältä on muutkin noussut ja niinpä. Näin, mutta että se oli jo vähän semmoinen ajatus, että saa jotain messiin. Niin, elämänkokemusta ja just pääsee muuttamaan ulkomaille. Millaista oli niin Ruotsissa asuminen? Kuitenkin 2/3, ei sit niin vanha vielä ole kuitenkaan. Itse oli ainakin 2/3 aika keltanokka vielä. Joo, no sama juttu, mutta kimpassa me oltiin, duunattiin, tiedätkö, jotain nakkeja ranskalaisia ja tämmöisiä. Niin kuin. Vieläkin mittaus pakettiin semmoisella tietyllä tyylillä aina himassa, kun me otettiin luo, niin mä en ihan kaikkea viiti kertoa. Otettiin semmoinen hyvä satsis pakettiin tuohon ja silloin oli tietty, niin kuin, että minkä kokoinen se on ja kahtia ja
Niin vieläkin, tiedätkö, nyt menee koko perheelle siinä, silloin meni kahdelle äijälle, tiedätkö, niin pitää, oikein määrä. Mutta pitää olla tutun tuntunen, eikö niin? Joo, ei tarvi mittaa mitään painoa tai muuta, se on, niinku, se on semmoinen hyvä fiilis. Mutta siellä ehkä Ruotsista, niin no, pelit oli mitä oli, ei tarvittu pärjää hirveän hyvin, siellä oli, niinku, pelattiin kuitenkin ihan hyvin pelattiin, mutta muuta on semmoinen huomio tai ehkä pikku story. Me mentiin Tukholmaan jossain vaiheessa pelaamaan, me oltiin oltu aika kauan jo siellä. Ja sitten mä muistan Luorikaan, me tullaan kuitenkin täältä stadista ja ollaan niinku täällä olevina kuuleja ja muuta. Ja aika nopea meilläkin oli semmoinen ruotsi pikku takatukka kasvatettu ja tiedätkö, vähän värjätty tuosta edestä blondattu. Ja tiedätkö, ihan niinku semmoista niinku ryppypaidat oli silloin kova juttu, ainakin siellä Ruotsissa. Mutta sitten kun me jotenkin katsottiin niitä ruotsalaisia, kun täältä Suomesta aina tsiikataan, että ne on tyylikkäitä ja näin ja näin. Mutta sitten kun me mentiin Tukholmaan, sitten jossain vaiheessa me käveltiin jengin kanssa, käveltiin porukassa siellä jossain keskustassa johonkin menossa. Niin kun, ja sitten mä aloin katselemaan ympärille tälleen näin. Sitten mulla tuli aha-elämä, mä sanoin Luorille, että tajutko oikeasti, että mä oon Ruotsin lappalaisia, ketä me ollaan niinku matkittu tänne. Että nyt niinku joku roti tähän touhu, että nää on ihan toppahousu näin. Et se oli mennyt ihan mönkään se homma. Mä tajusin, kun mä kattelin tiedätkö, kokonaiskuvaa, sitten mä katsoin ympärille, että ei tää näin voi mennä. Että jengi katsoo meitä, että mistä noi on tullut. Kun tiedätkö, ryppipaidat päällä luulee, että on ihan päällikkö. Yritti vielä tuoda stadiin silleen, että tälle me Ruotsissa. No sitähän se on, niistä on makeat kuvia nyt, kun kattelee just jälkikäteen. On ryppipaita ja semmoinen pikku takafleda. Blondattu tosta semmonen niinku. Ai että, ehkä olisi siis hienoa saada Jargonin Instagramiin tämmönen kuva. Joo, kuvaa. Pitää kaivaa. Jos löytyy, niin ehdottomasti otetaan vastaan. Joo, kyllä silloin sanotaan, että pumpun terdelle, eli kaivalla, niin oltiin kovaa kamaa kyllä. Niillä luukeilla, tiedätkö? Joo, pumpun terdelle, siis mä itse asiassa tosta tuli käyty, oltiin ystävän kesäpäivillä, hänen poika oli just täyttänyt 18 vuotta, niin sitten hän tahtoi viedä meidät sitten pumpulle, eli kaivohuoneelle, ja kyllä siellä meininki on, hei, nuorisolla edelleen todella kova. Siellä on varmaan jokainen helsinkiläinen jossain vaiheessa nuoruutta viihtynyt enemmän ja vähemmän. Miten itse, oliko vähän semmoinen setämies fiilis kuitenkin? Ehkä vähän tuli semmoinen fiilis, että tiedätkö, kuitenkin 3-2 jäävää, kaikki on 18 just täyttänyt, mutta sitten tiedätkö, jotkut tulee silleen, kun ne on 10-vuotiaan kuullut häissä, että koto märkä, mitä häijä, sitten sä oot sen, no joo, tämähän. Sulle toimii ihan hyvin. Joo, mutta se on varmaan just semmoinen paikka, mikä niinku, näköjään se kestää aikaa, että itsekään käynyt niinku vuosikausia siellä, mutta ymmärrän, että siellä on vieläkin ilmeisesti ihan niinku hyvä meno. En tiedä, onko sama meno. Silloin oli kyllä kova meno. Ei varmasti ole sama. Silloin joskus siellä oli uima-allaskin siinä tanssilattia, niin kun oli vaahtobileet. Oli vaahtobileet ja muuta. Muistan, me oltiin siellä pari kertaa viikossa väitään, niin muutamat kesät siinä. Ja sitten aina siellä yläkerras oli ja baarimikko tampui vettä ja tiedät, se engi ruiskutti skumppaa ja aina ilman paitaa. Ja sanotaan, että nykyään lähtee vähän harvemmin paita pois. No mutta siis mikä juttu tässä on, että toi paita lähtee ihan, siis tästä ei oikeasti montaa viikkoa, mä olin tossa yksissä häissä tossa kesällä ja vähän vielä semmoinen, että mä en oikein niinku tuntenut, tiesin kyllä pariskunnan, mutta ei ole mitään niinku mun silleen lähifrendejä. Sitten vaan siitä ihan hauska, hyvä dinneri, hyvä meininki, niinku tosi siisti meininki ja sitten tulee bändi ja rupee soittaa ja näin. No ei mitään, sitten tanssitaan ja yhtäkkiä meno yltyy silleen, että yhtäkkiä ipältä lähtee paita pois sieltä. Edelleen 30 tuli mittariin justiin. En tiedä, mikä siinä on, että se paita aina lähtee silloin tällä. Onko se vaan se niin kova itseluottamus siinä kohtaa, että mä varmaan näytän niin hyvältä tässä? Varmaan voi olla. Ei, kyllä mä myönnän itselläkin olen lähtenyt paita aika monesti ja napit ainakin niin kuin silleen, okei, on keltaisessa lehdistössäkin ollut kuva joskus. Mutta ei siitä sen enempää. Niin sitten tämän Allsvenskan kauden jälkeen Calter Galdaro, Italia. Italia. Oliko tässä just se, mitä sanoit, että otetaan jotain mukaan elämänkokemusta, niin oliko tämä semmoinen ratkaisu nimenomaan, että Italia kuulostaa nimittäin sieltä 23-24-vuotiaalle? Joo, siis tämä oli nimenomaan se. Että se Allsvenskan ei niinku ei nostanut meikäläisen niinku hokiprofiiliin mihinkään sfääreihin, että mä olisin päässyt mihinkään kovempiin mestoihin. Niin se oli nimenomaan just se, että nyt niinku tavallaan että unohdetaan tämä niinku lätkäs yrittäminen jonnekin ja otetaan tästä jotain makeat messiin. Ja sitten lähdettiin Italiaan pelaamaan lätkää. Et se oli niinku
itse asiassa se on niin kuin ihan jäätävä mestä. Mä olin siellä vielä samassa paikassa niin kuin jälkikäteen. Mutta, joo, missä päin Italiassa on? Se on siinä Itävallasta joku puolitoista tuntia alaspäin. Bolzano on semmoinen iso kaupunki, mikä on siinä 10 kilsa päässä. Se on ihan siellä. Siellähän on, niinku, hän on niinku Italian Alpit ihan vieressä. On, no siellä on ihan Dolomiitit. Ja joo, silloin just tämä 2003-2004, kun mä olin siellä ekaa kertaa pelaa, niin silloin tuli käyty just laskettelee tai lumilautailee joku, olisiko mä käynyt joku 30 kertaa ja kierretty ympäriinsä sieltä, aina kun oli pikkuväli, niin lähdettiin johonkin touhuun jotain ja silloin vielä niinku, no sanotaan, että se oli makea vuosi, se oli niinku, siellä oli kyllä kaiken näköistä, kun mentiin, niin jotenkin se niinku viinitilalla asuttiin ensinnäkin, ihan niinku vuokrakämpössä viiniköynnöksi joka puoli, ihan jäätävät maisemat, tiedätkö, ja sitten kun täällä oli jo syksy alkanut, niin siellä niinku ihan täys kesä porottaa. Kyllä. Vielä niinku niin makeet kuin vaan ikin voi olla, ja viini virtaa joka paikassa, ja niinku se oli ihan törkeä siistiä, ja sitten se itse lätkähomma, niin semmoinen niinku kylän porukka, tiedätkö, tavallaan, että kaikki, ketä on sieltä junnuista pelannut, niin ne pelaa vieläkin siinä jengissä, pelattiin sitä Italian kakkossarjaa. Joo. Vielä, että tavallaan niinku oltiin ihan altavastajia niinku melkein joka pelissä. Et meillä muutama vähän parempi paikallinen ja sitten meitä oli, olisiko meillä 4 suomalaista ollut, niin, okay. niin koitettiin saada jotain aikaa, että joita jengen vasta ei mitään palaa ja sitten taas joskus saatiin raavittua jotain voittoakin, mutta oli hauskaa, ei ollut kattoa hallissa, oli heti eka semmoinen, että mikä juttu tämä on, niin kuin, että en mä ikinä ollut niin ulkosalla, että mä 8-vuotiaan oli brakultreeni, mikä juttu tämä on. Ja välillä semmoisia perhosia, tiedätkö, niin paljon jäällä, että ei näe kiekkoa, niin semmoisia isoja, tiedätkö, perhosia. Ja välillä sato vettä ja lunta, ja niin kuin, siis, mut ja et, joku terotus, tiedätkö, niin ekan kerran kun nähtiin, kun meille terotettiin luista, niin sen jälkeen terotettiin itse. Et mäkin terotin niin kuin se, tai taisi olla itse asiassa toi Tomi-Pekka Kolu, joka nykyään Pelsun TJ, niin se taisi olla meidän terottaja sitten. Silloin oli paras tatsi siihen, niin mä annoin sen terottaa munkin luistimen. Eli Pelsun, jos on huolto-ongelmia, niin TJ tulee terottaa. Joo, vielä, kyllä, lähtee vanhasta kyllä, muistista. Kyllä Tomppa terottaa ihan salettiin aika hyvin. Millaiset, millaiset liksat Italian kakkossarjassa oli tohon aikaan, niin kun tästä kuitenkin yli 15 vuotta aikaa, niin paljon sieltä? Se oli se, niin kuin, mun mielestä se oli aika semmoinen universaali juttu, että 2 tonnia kämppä ja auto. Aika kova. Melkein joka paikassa, joo. Ja sanotaan, että ehkä sitten, en mä tiedä, oliko meillä kaikilla sitä tai oliko jollain parempikin diili sitten, mutta suunnilleen sitä luokkaa se oli. Ja se oli ihan hyvä, mutta se oli niin kuin 6 kuukauden diili vaan, että okay, et niin sitten sä oot niin kuin sen ajan. Tuohan se niin kuin 2 tonnia lapasen ja sitten tulee mitään kuluja, niin se on niin kuin, se on hyvä raha niin kuin tuollaiselle nuorelle jätkelle. Todellakin, asut viinitilalla. Joo, että kyllä siinä, niin kuin, se oli ihan hyvin tuli toimeen. Toki sitten kesällä oli vähän hiljaisen. ei siitäkään jäänyt sukan varten, niin kuin jäänyt Frankin 500. Pumpus ei tarvinnut shampoota tarjota. Joo, mutta siellä oli sitten just niin kuin eka vieraspeli, niin mä muistan, kun tiedätkö, mietittiin, että monet Dösä lähtee, niin ei mitään Dösä lähtee, niin koomi lautaa. Itse oli kuitenkin niin rutinoitunut ja tottunut semmoisiin tiettyihin juttuihin, niin sitten niin ei voi itse ajaa mukaan, kun tiedätkö, ei niin kuin pysty sitten pelaamaan ja keskittyä, niin sitten jonkun paikallisen kyytiin ja tiedätkö, retket saattoi olla just, että käydään jonkun kaverin luona niin. Ja jostain hakee jotain. Ja se on niin kuin, vanha kun on yhteislähtö. Joo, ja peräkkäin niin kuin, ja jos niin, tulee erilaista. Sitten kun jonossa tulee yhtäkkiä keltainen valo, siellä on 4 autoa takana, niin loput 4 painaa punaisia päin, niin. Kun pakko, kun ei tiedä mihin ollaan menossa. Joo, kyllä se on sitäkin väliä, että sit, kun ajoi itse jonkun perässä, kun niin. Jotenkin niin, kuin, niin sitten kyllä piti painaa kaasua siellä vuoristoteilla. Tuosta aika pitkä matka sille 58 pisteeseen liigas. siis tuosta niin kuin pakko kysyä vielä, että kävit sä noina vuosien välillä, kun sanoit, että ei tuosta varmaan kesäksi 2 tonnia kämppää auto, niin sitten kesäksi ihan hirveätä tiliä tehty, niin kävit sä duunis kesäsi? Vai? En mä kyllä käynyt, että jotenkin mä sitten sinnittelin siinä ja varmaan. Ja opiskelit sä samaan aikaan myös? Sori keskeytä. No joo, siis mä opiskelin sitten kevät, kun mä tulin. Et mä asuin niinku himasta. Mä just toi Ruotsin vuosi ja sitten se Italian vuosi, niin mä tulin keväällä ja tein sitten kauppiksessa semmosia kursseja, mitä pystyi silleen tekemään, että jotain kirjakursseja ja tämmösiä. Muutamat kurssit tietynlaisia, mikä ohjasi taas niinku tietylle, että ei voinut, sanotaan, että ei voinut laskentatoimeen enää lukea, kun
oli niin paljon jo niin käynyt tämmöisiä niin kuin organisaatiot ja johtaminen ja markkinointi tämmöisiä niin, niin sanottuja höpö-höpö-kursseja. Että mihinkään ei ole oikeat vastaukset. Niin. Niin kuin silleen, että jos sä osaat vaan pyöritellä ja väritellä, niin kaikki on hyvin. Niin, mä myöskin tein vähän taustyötä, niin sä oot myös tosi hyvä vakuuttaa ihmisiä, että vaikka sä et ole ihan varma siitä faktasta, niin sä vakuutat jopa sen tyypin, että se on oikeasti fakta. jos toi pitää paikkansa, niin se on hyvä juttu. Ainakin näissä myyntimiehen hommissa, mitä mä teen nykyään. Totta kai aina puhutaan totta ja faktaa, no, mutta joskus on niitä paikkoja. Ja sit se on myös tuossa vähän semmoinen juttu, että jos sä tiedät, että toinen ei tiedä enempää kuin sinä, niin silloin sulla on aika hyvä asema. Mutta sitten jos sä epäilet, että sä tietää enemmän, niin sitä vähän painetikin. Mutta jos sä tiedät, että se ei tiedä enempää, niin sä voit puhua ihan mitä vaan. Se luottaa, niin kuin, että kyllä toi tietää. Sitähän mä näille tuottajalle tuota Ipellekin joka päivä jauhtaa. No tämmöisiä pikkujuttuja pitää hiffaa aina kenen kanssa. Ei, näitä on hyvä kuulla, että tää on pikku kivakkaa kakkosta niin sanotusti. Joo, joo, ja sulla äijällekin muutama nyt, kun on hokkarit naulassa, niin tulevaisuutta varten tässä kannattaa, kannattaa ottaa ylös saman tien. Kyllä. Oliks meillä oli aikaisemmassa jaksossa vieras tämmönen Joni Haverin, ja se pelasi kans Italiassa, niin sen ketjukaveri tai pakkipari oli sitten postinkantaja, joka toi sille aamuisin aina postitkin sinne kämpille. Oliks sulla jokin tämmönen siellä semmoista jotain? Mä en muista, mitä nämä jätket kyllä duunasi niin kuin työkseen. Siellä oli jotain autokauppiasta ja sit monet oli jossain just perheyrityksissä. Niin kuin, tai jotenkin siinä viinihommissa oli myös muutama jätkä, jotka niin kuin perheen tilalle keräs marjoja ja muuta. Mutta ei ollut tämmöistä yhteyttä, ei ollut kyllä. Mutta värikkäitä äijiä oli kyllä nuoria jätkiä. Silloin niin kuin sanotaan, että Suomi-porukalla kun sinne mentiin, niin siellä kyllä tuli Baila-niminen yökerho tutuksi. Painet siellä, niin kuin, se meininki oli niin eri, oli nuoria jätkiä ja muistan joku iltakin, oltiinko me nyt menossa vai tulos Bailasta, niin semmoinen yksi autoäijä, se oli kova ajelija kaikille menopeille, se tuli välillä mikroautotreeneihin kauheat kyytiin, niin se oli puikoista, että tämmöinen perusilta, mutta niin kuin Suomessa ei tämmöistä tavattuisi ikin, mutta itse siellä kyydissä vaan, tiedätkö, laulettiin jotain, tiedätkö, biisiä, mikä silloin oli kova, kaikki laulaa ihan täysin, ja sitten ajoi semmoiseen niin kuin liikenteen jakajaan ihan kauheat kyytiin. Savu nousi autosta ja tiiätkö, vanteet kaikki ihan, tultiin autosta tulos kaikki niin kuin häkeltä, että mitä tapahtui. Se katsoi vaan sitä autoa ja löi ovetkin ja sanoi jotain, että tälle ei pysty enää menee, että kävellä. Jätti vaan siihen, ei mitään väliä. Sitten ne jätket kertoi just, niin kuin, eihän me suomalaiset tietenkään niin kuin ajettu, kun me oltiin, tiiätkö, täällä on opittu säännöt ja muut, mutta sitten ne aina sanoi, että jos tai kun ajatte, kun olette vähän käynyt jossain, niin jos tulee karabinieri ja pysäyttää, niin lähtekää karkuun. Jättäkää auto ja lähtekää karkuun. Ja sitten se, niin kuin joskaan vaan, että ei ne saa teitä kiinni. Ja sitten seuraavan päivän, jos tulee jotain, niin sanotte, että mä menin paniikkiin. Että se on paljon parempi kuin, että jäät kiinni siitä. Tämmöisiä ohjeet tuli jätkin. Mutta aika siis niin pieni kylä tavallaan, että niin kuin siellä ei ollut niin kuin tommosia jotain, jos otetaan ajan juttuja niin kuin ollenkaan. Että niin. Kaikki painoi ihan mitä sattui. Kai ne ties, mitä ne tekee sitten. Oikein. Aina erilaiset meininkin. Mikroautolla treeni. Joo, ja hirveät kyytiin. Siis sillä niin kuin, että kisavauhti. Siis se olisi voinut ajaa kenen yli vaatia. Siis kohas sieltä kuului pitkältä, kun tulee sieltä. Ihan niin kuin. Asuit tosiaan viinitilalla, niin onko suositella mitään italialaisia viinejä? No ei kyllä. Ei ole semmoisia. Sanotaan, että jos siellä kävisi vanhoilla mestoon, niin siellä oli semmoisia tiettyjä niin kuin jotain Lagrainiksi sanottiin, onko se nyt joku rypäle paikallinen ja näin. Että kyllä mä niin kuin sanotaan, että siellä vieläkin punaviini maistuu hyvin ja siellä se niin kuin siemen syötettiin. Että sitten muista, kun sen reissun jälkeen tuli stadia ja sitten silloin ei ollut enää Pumpun Terdevaali, toi Hesarin memppari, siellä hengattiin ja sitten meikäläinen painoi jotain argentiinalaiset punaviini, se isosta, kun jengi painoi hiivaa, niin se oli vähän niin kuin, että mitä tästä tapahtuu, mutta senkin pystyi vetämään ihan tyylikin. Ryppyses painas. Joo, eikö just näin, joo, jengi kattaa. Mä oon käynyt vähän maailmaa. Ruotsin lappalainen tulee juomaan sen viini. Valkoinen etutöyhtö vähän heilalle. Joo, se on kyllä ollut hyvä näkö. Bossman. No sit, kun sä tulit takaisin sitten tuon Italian vuoden jälkeen Vantaalle, oliko sulla siinä niinku oliko se, että pelataan nyt vielä vuosi vai oliko sulla tavoitteena, että kyllä tästä ehkä voisi joku ammatti vielä tulla niin kuin tavallaan tähtäin korkeammalla? Ei ollut yhtään tavoitetta. Siinä on niin kuin selkeät vaihtoehdot. Mä tulin niin kuin kouluun, ajattelin, että mä käyn kauppiksen.
kauppiksen pois, ja sitten piti valita, että me niin kuin karikoidusti, että meistä kaupan kassalle illoiksi niin kuin tekee hommia vai pelasin vielä lätkä. Ja tota, sit mä, varmaan sit aika tota, helppo valinta. Se oli helppo valinta sitten, ja tota, siitä niin kuin Vantaalle niin se tavallaan se katsoi sen, niin kuin, että mitä siinä sai jotain opintotukea ja tämmöistä, ja sitten siitä sai muutamat sataset niin kuin lisää, niin tota, se oli ihan puhtaasti sen takia. Mutta se oli kuitenkin nappikausi ilmeisesti. Se oli nappikausi. Sekin oli niinku, siis huikea, niinku, hauskaa ja hauskoja tyyppejä, siis niinku, jengi täynnä niinku, värikästä porukkaa ja Jami Kauppi coachina semmoinen rento ote, että me kyllä pidettiin hauskaa kaikki tämmöisiä Matti Köllin luoma niinku, tämmöisiä niinku ne ketä tietää, niin tietää tämmösiä niinku legendaarisen hauskoja äijiä ja Luotos ja Tuomas oli kanssa ja Piki Pikkarainen ja oli niinku, meillä oli makeet reissu kyllä senkin jengin kanssa, kun lähdettiin bussilla tuonne tuota, pohjoiseen ja siis pelit meni hyvin, varsinkin itsellä sitten yhtäkkiä, jotenkin ehkä sitten kun ei enää ollut niin väliä ja ei ollut sillä lailla painetta, niin tota. Toiko se ehkä semmoista rentoutta myöskin siihen? En mä tiedä, mä nyt oikein osaa kuvitella, että mä hirveästi puristin sitä ennenkään, mutta jotenkin se vaan niinku, en mä tiedä, tai sit vaan niinku kaikki palaset loksahti kohdalleen. Mm. Mutta se kausi meni tosi hyvin, että sit taidettiin playereissa häviä Kalpalle ja siellä oli sitten Kimmo Timosta, Sami Kaupasta ja Adam Hall ja tämmöisiä jätkiä vastassa, että, ja silti pantiin kampoihin, että me niinku pelattiin ihan hyviä, ehkä niinku jopa niinku siihen nähden, miten me pelattiin tai miten me oltiin, niin kuin herätettiin kiinnostusta ja semmoista, että niin kuin me pystyttiin panemaan tosi koville jengeille kampaan ja voitettiin hyvin voittoa. Niin kuin potentiaali oli kyllä niin kuin vieläkin enemmän, mutta että tietysti sille Kalpalle ei ollut loppupeleissä mitään palaa, vaikka pelit oli tiukkaa. Ja siihen aikaan Mestissä oli vielä ihan legit liiga, että se oli niin kuin tänä päivänä Mestissä, niin kuin sieltä ei oikeastaan tule todella 1-2 pelaajaa, mutta tuohon aikoihin kuuntelee noita nimiä, niin sieltä oli oikeasti mahis vielä tulla. Oli ja siellä on niin kuin Oli kyllä niin kuin kova taso ja kovia äijiä ja niin kuin ympäriinsä, että tota, no en mä tiedä, onko Kimmo Timonen nyt niin. Niin, se. No, mutta sekin oli semmoista bonus, että sitten pääsi pelaamaan tuommoisia niin maailmantähtiä vastaan, että se oli, niin kuin, se oli kyllä ihan siistiä. Niin, ja eikö sitten oli kuitenkin karsinat, oliko karsinat käy? Ei ollut karsinat mun mielestä. Eikö silloin? En mä muista. Vai olisiko se sitten, mitäköhän Kalpa teki siellä Mestiksi, en muista siitä niin kauan. Niin. Mutta siellä ne oli, et en mä sitten tiedä. Missä vaiheessa ne muuten nousi, vai oliko ne ihan käynyt? En mä muista. En tiedä noista ajoista. Joo, en ole nyt ihan, en pysty ihan. Missä vaiheessa sitten, tota, oliko se keväällä joskus vai kesällä, kun seuraavaksi kaudeksi siirryit sitten Lahteen ja Pelikanssiin? No oli varmaan ne keskustelut sitten siinä keväällä, että Jami Kauppihan meni sinne coachiksi. Ja tota, sitten se otti siitä meitä lähti Pikkarainen ja Antti Niemi. Stanley Cup-voittaja lähti taas. Jees. Tuo oli meillä ihan hyvä kiipperikin siellä Kiekko-Vantaalla. Ja sitten Julkusen Olli lähti Lahteen messiin. Ja tota, se tuli jotenkin vähän silleen, että se kausi oli mennyt hyvin ja sitten tuli niinku mahis tavallaan päästä tota liigaan, niin sitten jotenkin totta kai, että kun ei ollut niin sitoutunut mihinkään, että jos mä niinku opiskelen jossain ja pelaan Mestiksessä, niin miksi mä nyt en niinku katsoisi tätä niin korttia. Et halunnut olla kylän tähti, vaan halusit katsoa jotain muutakin. No joo, kyllä. Just näin. Mutta se tuli vähän niinku puskista ja odottamatta, ja niinku, että sitten vaan niinku, tavallaan sinne, niinku se, miten sinne lähettiinkin sinne liigaan, niin itse vähän siinä samalla Mestis-fiilikselle, että et, muistan, tämmöinen juttu Mestiksestä. Me oltiin jollain pitkän reissulla, olisiko ollut Kajaani-Kokkola pelireissu ja tämmöinen, ja sitten Kajaanissa vähän meni myöhempään silleen, että hipsittiin sinne huoneelle ja nukuttiin koko bussimatka Kokkolaan. Ja sitten Kokkolassa jäänyt huomaamatta, että mä oon tehnyt ilmaveivin maali. Nyt piti tuoda tässä esille. Se oli siitä aikaa. Hei. Ei, se on ehkä jopa. Onko Suomen kaikki aikojen tämmöinen ensimmäinen? Se, eikö silloin joku oli tehnyt, mutta sen jälkeen niitä on pyöritelty videot vaikka kuinka paljon. Mä olisin, mihin se mun jäi? Eikö ne kokkolalaiset viiti laittaa videoon jakoon? Se olisi kyllä ehdottomasti ollut tässä videolla, jos oltaisiin löydetty tuolta internetin syöväristä. Tästä pakko keskeyttää sen verran, että tässä välissä, jos joku jargoni kuulija löytää Matias Lopin ilmaveivi Kokkolasta, niin
tervetuloa laittamaan se vaan johonkin meidän somekanaviin tai mihin vaan. Kyllä. Pyöräytetään. Joo, sinne voi video voi merkkiä. Linkatkaa tänne. Video voi lopettaa heti siihen, kun mä oon tehnyt se maali, koska mä häkellyin niin paljon, että tuuletus ei ole kaikesta näitä. Ehdottomasti lähettäkää meille, jos joltain löytyy. Joo, mä vedin jonkun, tiedätkö, semmoisen Shefki Kukimaisen hypyn maalle jonnekin jälle. Ja Superman hyppy. Huikee. Mutta tavallaan niinku tuossa vaan kuvastaa sitä fiilistä, että just se, että oltiin pelireissussa ja niin kuin ei todellakaan kiinnostanut seuraavan päivän peliä niin ja muuta, niin sillä fiiliksellä vähän lähdettiin Lahteakin kyllä niin kuin omalla kohdalla, ja ketä muut meidät siitä lähtikin, että se oli aika vauhdikasta menoa siellä Lahdessa alussa varsinkin, että Joomi Kauppi toi niin kuin, musta taisi olla rokkilätkä termillä se, okay, se tota, niin kuin, semmoista niin kuin äijä hoki ja hyvää meininkiä ja tämmöistä, mutta siinä oli just siellä oli oikein miksi, tiedätkö, nuoria lahtelaisia semmoisia, ja ehkä Lahti oli semmoinen mesta, ja sitten se oli kyllä aika tota, siinä ei ehkä ihan joka kiveä käännetty se urheilullisuuden niin kuin eteen siinä alussa, että et, tiedätkö, joku ennen peliä tiedätti, että on niin kuin saunailta sen jälkeen, niin siellä niin kuin, siis tuossa lehdistö tilaisuus huoneessa, niin semmoinen niin kuin iso jääkaappi aivan täynnä niin kuin biinaa ja tiedätkö, kaikkea maljaa ja kaikki strobovaloja ja kaikki tämmöisiä. Siihen vedettiin verho vaan, kun pidettiin lehdistötilaisuus ja kaikki tiedätkö, koko peli vaan odottaa, että koska loppu. Se oli vähän semmoista, mutta kyllä se sitten siitä, niin kuin, siitä tota, pikkuhiljaa vuosien varrella vähän vakavoitu, mutta tota, aluksi oli aika rento ote. Vähän ehkä joku voisi ajatella, että vähän liiankin rento. No, varsinkin nykypäivänä, niin. Ettei varmaan niin kuin enää samaa, että se oli sitä se oli niin sanottu vanhan liito. Kyllä, old school OG. Old school. Mutta sulla oli tosiaan nousujohteinen käyrä siellä, nappikausi osui sitten, oliko se kolmanteen vuoteen? Joo. Oliko se ennen sitä, niin kuin tavallaan just puhuit, että ei ollut niin urheilullinen meininki, koska sitten sen jälkeen, kun ei tuommoista kautta tuu tolle meiningille, että sitten jo missä vaiheessa niin hiffasit, että okei, että nyt mä laitan kaikki paukut tähän hommaan, alan 24-7 NS Prox. Joo, no se oli silleen, että se eka kausi jossain vaiheessa sitten Aravirta tuli coachiksi. Ja sitten tavallaan niin itsellekin Aravirta oli vielä vähän semmoinen, kun en mä ollut missään liikaympyrössä pyörinyt enkä silleen näin, niin se oli semmoinen, niin kuin, että vau, wow, että toi on niin kuin kova coachi ja näin. Myyttinen hahmo. Niin, vähän niin kuin myyttinen hahmo ja näin, niin. Sitten ehkä niinku se vakavoitti vähän se, ja sitten se ehkä siinä loppukautta kohti meni jotenkin paremmin, ja en mä niinku kuvitellut sen enempää, mutta sitten se sanoi, että se haluaisi, niinku, että se näkee musta potentiaalia, että se haluaisi pitää mut, ja että tehdäänkö niinku 1+1 soppari vielä. Sitten, ja sitten siitä se lähti, että sitten tavallaan sen kesän, niinku oli eka kesä, kun mä reenasin niinku oikeasti kunnolla. Että sit niinku nopeastihan sitten alkoi niinku peli paranee tapahtua. Et totta kai sain vastuutakin, mutta ei se vastuu siinä vaiheessa olisi auttanut, kun kiinnosti kaikki muu enemmän kuin pelit. Mm. Tota, mutta se oli ihan selkeä semmoinen, että sit mentiin niinku täysin. Et jos sitä ennen oli aina vähän silleen, niinku jotenkin se oma mentaliteetti, että ei mulla treenaamista vastaa koskaan varmaan mitään ollut, mutta aina vähän kuitenkin, että jos coach ei kato, niin sieltä sä et en mä nyt oikein. Tai on maavepäivä, niin kiinnostaa niin, penkkiä. Vähän niin kuin oikoo sieltä, mistä pystyy. Ja ei vaan ollut koskaan semmoista, niin kuin, että miksi mä teen jotain. Että niin kuin, ei ollut koskaan päässyt siihen. Sitten 25-vuotiaan vasta niin kuin hiffasi, että oikeasti, että tässä voi alkaa niin kuin reenaa. Ja sitten se meni, niin kuin, siinä oli hyvä kausi ennen sitä niin kuin nappikauttakin, tosi hyvä kausi. Että kyllä. Että sitten mentiin niinku, siinä oli parissa vuodessa isoja askeleita. Niinku, no tämmöinen mun mielestä oiva, hieno esimerkki just silleen, miten opiskelut hoitaa, plus että silleen, että voit vielä late bloomeri 25-vuotiaana niinku tavallaan 26-vuotiaana sit nappikausi siihen, niin ei tarvi olla 18-vuotiaana jo NHL, voi silti tehdä niinku hieno uran. Kyllä, kyllä. Se on hieno esimerkki vaan siitä, että ei tarvitse niin miettiä, että itse, että nyt mä en ole maajoukkueessa tai jopa en pääse heti 18-vuotiaan, kun noin muut jäbät meni liigajengiin, niin tekee vaan duunia, pitää hauskaa ja nauttii myös samaan aikaan elämästä ja pitää jonkun fokukset vaikka sitten koulun teossa niin, ja samalla just treenailee siinä, niin kaikki on silti vieläkin mahdollista. Näin on. Ja tuossa varmaan niin ehkä suurimpana tekijänä oli just se, että sit kun alkoi niin oikeasti treenaa, niin sitten se näkyi jossain, että sitten se tuli niin tavallaan, että otti sen tosissaan. Että mähän niin kuin jotenkin oma ajatusmaailma siihenkin mennessä niin oli jotenkin semmoinen, että en mä tiedä, jotenkin mua niin kuin, mä en niin kuin ollut ylpeä siitä, että mä oon jääkiekkoilija. Että se oli jotenkin semmoinen vähän niin kuin, että en mä nyt niin kuin mikään lätkäpelaaja ole. Koska mä en ollut niin kuin tarpeeksi hyvä jotenkin omasta mielestäni,
että mä olisin niin kuin voinut olla sillä, että mä olen lätkäpelaaja. Se oli mulle vähän jotenkin semmoinen. Mutta sitten tuossa vaiheessa mä päätin, niin kuin, onko se nyt sitten ottaa riskiä tai jotain, mutta nyt pannaan kaikki peli, katsotaan mitä se tulee. Koitko sä, että sä pystyit olemaan sit niinku tavallaan oma itsesi, niin kuin just sanoit, että mä en halua olla semmoinen stereotyyppinen lätkäpelaaja, mäkään niitä ikinä ole halunnut, ja mä koen, että mä en ole ehkä voinutkaan olla oma itteni ja niin kuin melkein ikinä lätkäkopiskaa tai silleen siinä yhteisössä, niin tuliko sulle jotain tommosia fiiliksiä? No ei oikeasti, ei, kyllä mä oon niinku pystynyt olemaan ihan rennosti, että ehkä nyt sanotaan, että sit jos, en mä tiedä, en tiedä, ei ole kyllä ollut koskaan, että silloin se asenne oli rento ja löysä ja vähän semmoinen, tiedätkö, aina ollut motto, niin kuin just tähän asti varmaan motto oli semmoinen, itse asiassa varmaan oli kyllä sen jälkeenkin, että parempi hieno kiikka kuin ruma maali. Et niin kuin, siis silleen, että ihan oikeasti, niin vaikka silloinkin kun peli kulki sikana ja tehtiin niin kuin 58 pistettä, niin kaikista näteintä oli omana jätkänä painattiin, että se valkoiset läpät lepatti siellä, painoit semmoisen oikein nätin kärkisfigun, että koko yleisö niin kuin huokaa silleen, tiedätkö, kun joku tökkäsee ohi ja sitten lähdet siitä vähän. Ja ihan sama, mitä sen jälkeen tapahtui, mutta se oli se juttu. Niin siinä oltiin flow-tilassa. Joo, kyllä, kyllä. Mutta tuohon aikaan sulla oli joukko kavereina aika myöskin legendaarisia, muun muassa Marko Jantunen oli pelikanssi myös, miltä muistoi. No Japinkahan me pelattiin niin kuin, taidettiin, no ainakin se vikakaus pelattiin kimpassa ja se oli niinku taas sitten eka semmoinen pelaaja, mun kanssa tuli pelaaja, joka oikeasti niinku aivan jäätö. Silleen, että se niinku, että toi on paljon parempi kuin minä niinku tavallaan monissa jutuissa ja se antoi mulle ihan sikana ja se niinku tavallaan niinku semmoisia pikkujuttuja, sillä oli hirveä drive siihen pelaamiseen, että se niinku, sen kanssa oli kyllä tosi makea pelaaja. Sitten nyt kun se Japi tietysti itsekin kertonut omasta elämästään kaikkea, niin sitten jälkikäteen kyllä täytyy nostaa hattu, että se on pystynyt siltä tasolla suorittamaan siihen, että joskus ehkä useammankin kerran tietysti jossain reeneissä, kun alkuviikosta painettiin, niin sitten jälkikäteen kun summailee, että sanoi, että älä syötä mulle, mä luistelen vaan tässä laidassa, kun mennään, älä syötä sopaselle tuonne toiseen laitaan, älä syötä mulle vaikka mikä olisi. Tiedätkö se niin kuin, mutta en mä tiennyt niin kuin, mä ajattelin vaan, että viikonloppu vähän vedähtänyt ja näin, mutta et oli kyllä huikea, että siitä ehkä taas vähän sitä omaa ajatusmaailmaa niin kuin tavallaan, että millainen se oli, niin pelattiin Jantusen kanssa kimpas. Sitten jos me oltiin tehty vaikka sanotaan, että molemmat joku 1+1 tai pari pistet, kolmekin pistet jossain vaiheessa vaikka eka erä, niin Jantunen oli niin huumassa, että ei mitään järkeä. Se niin kuin tyyli ravisteli mua siellä paehtoehtoista. Matska tänään kulkee, come on, me isketään tänään 10 pongoa. Ja mulla, aina mitä mulla oli mielessä silleen, että mitäköhän illalla tapahtuu. Niin. Mulla on, tiedätkö, maha ihan tää, mulla niin. On kolme jo tänään. Mutta tänään mä tein omaa tuomaan, tiedätkö. Toinen ihan liekeis. Että se niinku, ei ollut ihan 100 kuitenkaan, vaikka niinku, et ei ollut sitä hirveä drivea niinku joka suuntaan, vaikka treenasi hyvin ja niinku tavallaan panosti ja luuli olevansa niinku se jutus ihan täysin mukaan, mutta ei kuitenkaan ihan niinku siis samalla tavalla kuin monet muut. Mutta pakko sanoa, että mä muistan junnuna katselleen niin Marko Jantusta. Joskus itse asiassa pääsin pelaamaan B-junnuna, pelasin Jarna vanhalla, tai niin kuin Jarna Mailoilla, mitä tuli meille B-junnuihin silloin, kun se pelasi sitten Jokereiden liigajengi. Mutta on niin kuin yksi silleen, kuka on jäänyt itselle niin kuin mieleen, että toi on niin hyvä, että tossa ei ole mitään järkeä, kun on katsonut junnuna. Että se oli kyllä, niin kuin, silloin oli ihan käsittämätön, niin kuin, kun se avasi jalat ja rupesi katselemaan ja teki ihan mitä halusi. Huikea pelaaja. Oli, että se oli niinku se, just se tavallaan se pelaaminen, että sille se pelaaminen on se juttu, että se ei varmaan ikinä reenannut oikeasti. Et silloin just naurettiin jätkien kanssa, kun siitä tehtiin jotain videoakin siitä kesätreenamista johonkin iltalehteen tai johonkin, kun se Espanja se hyppi jotain mäkeä ylös ja jotain, tiedätkö, autotietä, tiedätkö, veti jotain loikkiä, niin naurettiin vaan, että ei ole koskaan, tiedätkö, että mitenköhän tuo oikein on kuvattu, että ei varmaan ole edes koskaan käynyt tuossa mäessä. Mutta sitten kentällä se oli ihan sikavahva. Että jos se tuli vaikka siihen maalille, niin se tuli semmoiselle niinku drivelle siihen, että se tuli niinku todella kovaa. Että silloin jotain ripareita tämmöisiä, että sä pystyt tekemään sille mitään, niin kuin vaikka olisi isokin jätkä, kun silloin halu niin kuin, ja huumat kauhoon niitä. Että hirveä niin kuin, drive pelata. Ja nimenomaan niin kuin, just se niin kuin, pelisilmätaito, pikkusyöttö, käytä tossa, mä menen tohon. Ja niin kuin, huikea semmoinen niin kuin, ihan virtuoosi. Niin kuin. Kyllä. Niin kuin kaikki ollaan tietysti tiedetään ja niin. Ollaan ymmärretty, varsinkin niin kuin, kaiken tämän muun, niin kuin, että silti pystyt suorittamaan tuommoisen tason, niin huikea ajakin. Hattu nousee. Kyllä. Terkut. Joo, terveisiä Apille. Me ollaan käyty tässä
pari vuotta Minskissä semmoisessa veteraaniturnauksessa, niin ollaan vedetty samassa kentässä. Ai verestävässä muistoja. No. Toimiiko homma edelleen? Toimii se ihan hyvin, mutta Jaapi käy vähän reenaavia, joka hyppii sitä mäkeä, niin pysyt vauhdissa. Pari kiloa vekeä, niin pystyt vauhdissa mukaan. Niitä muuta, onko Lukashenko ollut noissa turnauksissa messissä? On. Se on siellä pelaamassa siitä. Se, niin kun, nyt oltiin tänä vuonna, niin voitti pistepörssi. Ai joo. Se on oikeasti parssi, kun siellä on niinku, siis kovia jengejä, kovia pelejä. Siellä on niinku aina Venäjä ja Valko-Venäjä, niillä on tosi kovat jengi. Sitten se Lukashenko, kun on kentällä, niin sitten jengi niinku väistää ja hyppii pois edestä kaikkea. Saa, niinku, saa touhua ihan mitä haluaa. Täydet katsomat, tiedätkö, 15 000 katsojaa tuollaisissa veteraaniturnauksissa. Siellä on vähän eri meininki. Siellä on vähän kovempi kiekkobuumi. Joo, siellä on kovempi kiekkobuumi. Joo. Ei siis, en niinku kaikkea ymmärrä, mutta niin erilainen maa ja näin. Mutta siellä se äijä painaa, siellä on nappikorvia muutama sata aina paikalla, kun se on siellä ja kaikki tsekataan ja tutkitaan ja testataan, ettei niinku kelläkään ole mitään niinku väärin ajatuksia. Varmaan asetti, että se rynkyt kädessä jo. Joo, siellä on ihan niinku, siis, niinku sotilaat tavallaan niinku ulkopuolella ja just aina vitsailta, että jos meitä ottaa kiekko, niin alkaa näkyä semmoinen punainen. Ai joo. ilmoita, jos mun näkyy. Ai niin, ei kannata mennä liian läpi ja sitten lyhistyy siihen. Joo, kamppi vaan. Hetkinen, kantakaa se pois. No nyt kun näistä reissuista päästiin kiinni, niin sä oot myös käynyt noin Pietarikadun Oilersin. Kuulut siihen porukkaan ja oot käynyt heidän kanssa myöskin reissaamassa. Ja semmoinen kysymys, että ensimmäinen Pietarinkadun Oilersin reissu Lapualle. Miten ja kenen kanssa lähdettiin liikkeelle? Muistatko? Tähän oli muuten joku erikoinen lähtö, semmoinen, että olisiko ollut Komarovin Leksa tai joku, joka, vai Ekku Kakko, joka pakkas mun kamat ja mä eräsin jossain puolesvälis matkaa, kun Lahdessa painettiin, että joku pari tuntia ajettua, mä ihmettiin, että missä mä oon. Mä olin siellä autossa, että sanotaan, että Sikeessä unessa oltiin. Joo, siinä oli joku tämmönen juttu, että mulla oli vähän vaikeampi saada hereille edellisen illan jäljiltä. Tarina kertoo, että tila taksilla on matkustettu. Joo, se voi olla, mutta mä tosiaan mä taisin niinku, mut rahattiin sinne taksiin kyllä ja mun kamat pakattiin. Kaikki oli messissä, oli muutenkin hauska reissu. Kyllä se siitä lähti. Samassa joukkueessa oli just nuori Leo Komarov ja sit Sami Heleniusta myös, että minkälaisia muistoja näistä veijareista? No hyviä muistoja, huikeat muistoja. Leksa oli semmoinen niinku oikein kunnon luonnon lapsia, tiiäksä, aina pilkes silmäkulmassa jotain touhumassa. Oli niinku, ne oli Kari Sihvosen kanssa, siinä oli yksi Koposen Vellu kanssa, niin semmoinen niin kaksikko, kolmikko, riippuu vähän mitä vuosia siinä katsoi. Niillä oli aina jotain ihmeellistä menossa ja ne skabaili ihan mistä vaan, niin kuin, oikein semmoisia niin kunnon niin kuin, luonnonlapsia, jotka piti hauskaa ja löi vetoa joka jutusta ja aina oli joku kisa jossain ja näin poispäin. Et silloin kun Leksa oli, kun mä olin Pelsussa ja Leksa oli siellä, niin silloin mä en niin kuin, vielä kyllä todellakaan niin kuin, nähnyt, että miten hyvä jätkä se oikeastaan on. Sitten jälkikäteen vasta niin kuin, miettinyt, että se fysiikka oli ihan huikea. Me vedettiin jotain aitoja, hypittiin, niin sitten niin jäi mieleen semmoista muutamat suoritukset, mitä niin kuin kukaan ei pysty läheskään tekemään, että se hyppi niin kuin vaan niitä aitoja silleen, niin kuin, että mitä sä teet ton. Niin, että silloin niin kuin ihan jäätävä fysiikka oli, keskikroppa ja jalat oli ihan sikavahvat. Mutta huikeet kyllä. Naurattaa oikein, kun miettii koko jätkää. Nyt. Siitä ei kyllä ikinä, jos sä oot samassa tilassa sen veijarinkaan, niin ei, et voi niinku lähteä negatiivisiin tunteen pois. Et siitä jotenkin huokuu todella positiivinen. Joo, eikö siis ihan niinku huikea hyvällä fiiliksellä oli aina. Ja sitten kentällä totta kai sattui ja tapahtui, mutta se oli ihan sama, niinku, sama muutenkin. Ja nyt ei ole hirveästi muutaman kerran tullut nähtyä. Sä asuu tuossa Espoossa kyllä suht lähellä, niinku, mutta ei ole paljon tullut viime aikoina nähty. Mutta varmaan samanlainen veijari. Kaikkihan me vähän aikuutaan tässä. Mutta Leksa ei. Oli huikea äijä kyllä. Ja sitten Heleniushan oli, niinku, se hoiti oma tonttinsa hyvin. Silläkin aina pilkes silmäkulmassa ja niinku, semmoinen kova jätkä. Ja sitä aina kun jotain illanviettoja oli, niin sattui ja tapahtui myöskin Samin kanssa. Että niinku, huikeet seuraaja, oli hieno äijä myöskin siellä jäällä, että sitten niin kuin silloinkin, kun tavallaan Jarnankaan, Sopasen Vilinkaan paukuteltiin pisteitä, niin kyllähän se siellä oli taustalla kuitenkin sitten aina vähän semmoista niin kuin vanhan liitoa, että saatiin olla niin kuin mukaan rauhassa ja semmoista, että kyllä se niin kuin siellä piti huolen omistaa aina. Niin kuin.
Mutta toi, just sanot, että oli huikeita persoonia, joukkue täynnä, ja teillähän tuli menestyskin, tehän olitte finaaleissa. Kyllä, kyllä. Joo, et se ei sattumakauppaa myöskään sillä ole, että on noin hyvä fiilis ja niin kuin läheinen fiilis koko nipus. Kyllä, kyllä. Ja tämä oli sitten jo myöhemmin tämä finaalihomma. Sittenhän oli niin kuin ihan täyttä sporttia semmoista tosi, että siellä oli, niin kuin, oli Suikkasen Kaitso oli coachina ja Arttu Luttinen tuli IFK:sta niin kuin vetää hommaa ja näytti esimerkillä, että mitä se niin kuin, sitä vaatimustasoa ja semmoista, että se oli niin kuin, se oli kyllä kova, että saatiin jotakin, mutta ei taaskaan ei tullut mestaruutta, niin kuin ei tullut ajunnuiskaan. Ehkä tässä ei ollut niin kuin ennakkosuosikkeja kuitenkaan. Mutta joo, siellä tuli vähän niin kuin menestystäkin. Tuosta itse asiassa kuulin sen kauden joukkueesta, oli siis myöhemmin sun toisella visiitillä peli kanssa, siis 11-12 tämä finaali, mutta tästä joukkueesta yksi pelaaja tässäkin, siinä sohvalla istunut herrasmies kertoi tarinaa päätösreissulta. Te olette sitten kauden jälkeen ollut ilmeisesti Espanjassa, Madridissa tai jossain. Ja sä olit ilmeisesti sakkokassa vastaava tällä kaudella. Kyllä, pitääkö paikkaansa? Kyllä. Mites se kertoo, että sä olit pystynyt pitämään aika nätisti huolen kassasta siellä reissussa. Joo, en tiedä mitä joku on värittänyt, ei ainakaan mennyt niin kuin omat ja muiden rahat sekaisin. Sanotaan, sitä ei varmaan. Tämä ei ollut kyseessä. Ei, mutta oli kyllä joo, siis ehkä just niin kuin vastuuntuntoa kuitenkin sen verran, että sanotaan, että 10 vuotta aikaisemmin ei olisi ehkä kannattanut mulle antaa sitä kassaa. Ei olisi enää muistunut itsellekään mieleen, että missä ne rahat on, mutta joo, me oltiin me Luttisen kanssa kämppäkavereita ja meillä oli kassakaapissa kämpässä aika paljon kahisella. Siinä oli nimittäin aika paljon, että sanotaan, että ei ole ihan niin kuin, jos lähdet itse lomalle, niin ei ole saman verran käsiä. Taisi olla 5 numeroa. Niin. Pitikö jakaa lopuksi sitten kaikille takas vai menikö kaikki? Ei, en mä muista, menikö ihan kaikki, mutta hirveä kasa meillä oli kuitteja. Ja mä en tiedä, kauan kestää tämä valheena. Mutta oli siellä pyydeltiin kyllä kuitteja kaikista, jos joku oli ostanut jotain itselleen. Mutta oli hauska reissu kyllä, ja se oli tosi magea, että sitten kimpas pystyi mennä syömään, ja sitten oli niinku raamiat paikalla. mä olin raamiat, mä voin tätä. Mites tuosta pelikanssin ajalta tarina, johon liittyy Jan Latvala ja jonkun laivareissun jälkeen, jengi on tullut vähän kuivalla kurkulla takaisin sitten bussiin laivareissun jälkeen, ja Jan Latvalalta löytynyt kuulemma kylmää kolaa, sitten korillinen. Oletko ollut paikalla, kun tämä tarina on tapahtunut? On sitten ruvennut myymään sitä nälkäisille, janoisille joukkuekavereille. Vai kylmää kokista? mä en kyllä täytyy sanoa, että en muista ollenkaan koko tarinaa. Okei, mä ajattelin, että ootko ollut paikalla silloin, kun Latvala on myynyt 2 euroa pulloa? 2 euroa pullo telkkejä. En ollut, mutta tämmöisiä juttuja varmaan Latvala itse kiistää kaiken. Näitä on muutamia. Kuuluu myös, että hänellä on huikea mailavarasto sitten ja autotallissa pelivuosilta jäänyt myös. Taitaa olla joo muuten, kyllä. Kyllä. Ja oli järkyttävä käydä mailla, mä en tiedä miten joku pystyy semmoisella pelaamaan. Mutta huippuäijä oli kyllä. Kyllä Latvalakin. Taitaa olla eniten liigapelejä kaikista. Kaikista ikinä. Joo, kyllä. No, taitaa olla. Kova rekordi. Kova kyllä. Yli tuhanteen peliin laitat. Edes ihan johon, että puhet kamat päällä. Niin. Joo, se on kova. Mutta tuohon vielä tuohon kokisjuttuun, niin jos olisi alkanut myymään, niin en olisi kyllä maksanut. se on ihan selvää. Sitten olisi vaikka heitetty ne ulos sieltä bussiin. Nyt riittää. Mua vaan olisi kiinnostanut, että tämä tarina olisi pitänyt paikkansa, että ottiko pantit talteen. Näitä on paljon, niin kuin mä sanoin. mutta no, legenda elää. Tähän ei saatu nyt vielä suut vahvistusta. Jarkoni jatkaa etsintöjä. Kyllä, selvitetään. Ehkä pyydetään Jan Latvala itse kertomaan. Kyllä. Tarina. Se voisi olla hyvä idea, niin sieltä tulisi. Ei varmaan myödä mitään. No siitä tuon huikea pelikanssi rupeaman jälkeen kuitenkin siirryt sitten IFK. Oliko se vähän niin kuin tavallaan unelmien täyttymys siinä kohtaa, että kuitenkin IFK kasvatti ja siellä päässyt jo nuorena pelaamaan, mutta tuossa kuitenkin nyt varmaan hankittiin 58 pisteen jälkeen aika iso rooli. Joo, siis kyllä se oli vähän semmoinen juttu, että siinä olisi niin kuin ollut veto joka suuntaan kyllä. Että se meni niin hyvin ja jotenkin semmoinen, niin kuin, mä en tiedä oliko se ajatus semmoinen sitten vai nähtiinkö musta tavallaan vielä enemmän potentiaalia, että semmoinen niin kuin
vanhan liiton sentteri, joka niinku pystyy tavallaan itse luomaan niitä juttuja aika paljon. Ja musta varmaan nähtiin paljon potentiaalia, että se oli kuitenkin vasta niinku yksi hyvä kausi. Sitä ennen oli ollut ihan ok. Niin tota, veto oli kyllä joka suuntaan, mutta mulle se oli jotenkin ihan selkeä, että se HIFK:i niinku, HIFK:i on se. Ja se tausta oli siellä se, että ehkä se yksi tai kaksi tai viisi, mitä peliä mä olin siellä joskus pelannut, niin se ei niinku riittänyt. Et mä olin HIFK:i-äijä, mä oon tuosta Töölöstä niinku urheilukadulta ja Fajankaa käyty F4:ssä vähän syömään kondokia ja katsoa tota HIFK:in pelejä junnusta lähtien, niin mä halusin pelaa IFK:ssa. Mä halusin, että sitten kun mä joskus, tiedätkö, vaikka nyt tai milloin ikinä, niin mä oon pelannut IFK:ssa. Niin kuin oikeasti pelannut, enkä vaan käynyt lukioikäisenä tai sitten junnuna käynyt istua penkillä jotain muutamia pelejä tai pelannut pari vaihtoa. Niin se oli niinku semmoinen, että siinä olisi varmaan ollut niinku, tota, Ilmalasta soiteltiin ainakin tosi tiukkaa. Ja sitten, nyt, oliko edes minkäänlainen vaihtoehto? Ei ollut mulle yhtään. Ei ollut, mutta siinä oli just tavallaan niinku Kärpistä soitettiin, siinä oli niinku kovat jengit oli kintereillä. Totta kai Pelsu olisi voinut jäädä jatkaa, mutta se oli taas itsestään selvää, että en mä niinku jää. Et siinä vaiheessa mä mietin, että jos tämä menee parissa vuodessa näin hyvin, niin miten hyvin tämä voikaan mennä. Mm. Että tavallaan mulla ei ollut mitään rajoja. Ja sitten silloin, nyt jälkikäteen kun miettii, niin silloin oli Venäjällekin virityksiä, olisiko siellä ollut AK Bars Kasanin kanssa niin kuin keskustelua Pulliaisella, ja se oli silloin agentti Juuso, ja tota, silloin mä niin kuin vaan, että ei, mutta silloin siellä oli tyyli Lehterä vaan käynyt koko Venäjällä, niin, se oli niin. Vähän niin kuin sitä aikaa, että nyt ehkä olisi ollut helpompikin lähteä, hintalappu olisi ollut vähän erilainen kuin tieto. Vaikka ei se huono HIFK:iskään ollut. Mutta ei siitäkään pitkäksi aikaa jää. Mutta jäi varmaan vähän pidemmäksi aikaa kuin siitä 500. No vähän enemmän jäi. Ei tarvinnut mennä kesäduuniin siinä. Ihan ekana kesänä. Mutta siis sillä lailla, että joo, se HIFK:i oli semmoinen, että mä halusin, niin se oli niinku jotenkin semmoinen, että mä haluan, että mä oon pelannut HIFK:issä, kun mä oon niinku HIFK:in jätki. Että sit mä voin saada pelasin HIFK:issä. Että mikä muu ei olisi niinku ajanut sitä samaa asiaa. Jep. Mitä, no sä loukkaannuit silloin, eikö ollut? Joo, se HIFK:i, siis mehän mentiin Hirsovitsin kanssa samaan aikaan, ja tavallaan kaksi saman tyylistä, saman profiilista äijää tultiin sinne senttereiksi, ja ei kai siinä sillä lailla mitään ollut, että kumpi on niin kuin ykkönen, että kumpi pelaa paremmin, että ehkä Kimillä oli pikkasen enemmän merittäjä, oli niin kuin ajatuksissa ykkösjuttu, mutta kyllä siinä olisi ollut otettavana niin kuin sekin. Ja ihan varmasti hyvä lähtö, hyvä kesä, hyvät niin kuin treenipelit, kaikki tämmöiset näin. Ja sitten mä taisin loukkaan tuossa kolmannessa pelissä, niin meni olkapää. Ja sitten siitä mä pystyin sen kanssa vielä pelaamaan, mutta sitten pari peli sen jälkeen meni toinen olkapää. Olisiko se mennyt niin, että ekas pelissä Jokereet vastaan meni toinen olkapää, kolmannessa pelissä Tepsi vastaan meni toinen olkapää. Ja se meni niin pahasti, että piti leikkaa. Ja sitten se toinen jätettiin niin kuin leikkaamaan, mutta se leikattiin sitten kauden jälkeen vasta. Mutta sitten ei niin kuin... Sen jälkeen ei päässyt vaan. Pääsi pelaa kyllä huikeiden äijien kanssa loppuvuodesta vielä. Me oltiin mielestäni Petrelli ja Kiven kanssa painettiin siellä. Jaa. Kaikilla oli ollut jotain pikku loukkaantumisia. Niin. Tuo on vaikea paikka, niin kun sä noin alkukaudesta loukkaannut, käyt leikkauksessa, kuntoutat, niin se etumatka niillä jätkillä, ketkä on kunnossa, niin se on niin suuri, että sitä on niin kuin kauden aikana, kesän tai kauden jälkeen sä pystyt niin kuin se kesätreenin jotenkin kuroon vielä, kun sä aloitat samalta viivalta. Kyllä, sitten. Kyllä. Jäätreenit, mutta tuolle kauden aikana alkukaudesta loukkoontuminen, niin sitten tulla backiin dominoivaksi pelaajaksi, niin se on aika mahdollista. Ei ainakaan tuommoista tilanteesta. Sanotaan, että voi olla muutenkin aika vaikeaa, mutta et ehkä jos olisi pelannut samassa jengissä monta vuotta ja ollut se liideri, niin se olisi jotenkin helpompaa, mutta tuossa niinku uusi jengi ja kaikki, ja sitten se tavallaan uusi coachi, se peli on hioutunut tiettyyn muottiin, siellä on niinku tullut kaiken näköisiä juttui niin kuin jätketä totta kai aivan eri niin kuin tasolla pelillisesti kuin mitä itse oli, ja itse on vaan hiipunut siellä, kun on olkapäätä laittanut kondikseen, vaikka kovaa reenaakin, mutta ei sillä kondiksella ole mitään niin kuin merkitystä siinä vaiheessa sitten enää, kun sä hyppäät sinne kehiin. Ei ole, sitten se on kaikki reaktiot ja kaikki, se on kaikesta semmoisesta pienestäkin, että sä oot niin paljon jäljessä jo siinä kohtaa. Tässä taas nähdään se, että niin kuin monesti on puhuttu tässäkin, että loukkaantumiset on kyllä, kuuluu lajiin, mutta ne on niin kuin ikävissä paikoissa monesti tulee, että koskaan ei oikeastaan hyvä paikka loukkaantua. Niin kuin. Ei. Joo, mutta se, en tiedä sitten mitä olisi, jos ei olisi loukkaantunut, miten olisi mennyt, mutta nyt ei ainakaan sitten niin kuin päässyt semmoiseen liäkkiin sit sen jälkeen kyllä. Vaikka kuinka yritin kyllä. Mm. Kyllä mä niin kuin kaikki kivet käänsin ja kävin brakult hakee vauhtia, että semmoista niinku yritin löytää iloa siihen hommaan, kun se oli vähän semmoista tuskasta. Se oli koko kausi tosi tuskasta myös joukkueella. Niin oli, joo.
Kyllä, vaikka olihan meillä hauskaakin siellä. Oli meillä viru hauskaa. Kyllä se oli mun eka liikakausi. Ei se niinku siitä kiinni, mutta et pelillisesti joo, semmoista vaikeaa ja niinku, vähän semmoinen niinku ehkä ahdistava tunnelma niinku sen suhteen monessa mielessä. Mutta yritettiin kyllä käydä Brakulta hakemaan vähän vanhaa semmoista hyvää rentoa, tiedätkö, pihalätkä fiilistä. Muista, kun sinnekin meni, se oli mä asuin siinä Kalliossa ihan siinä vieressä ja tepostelin siihen luikkarit tuossa mailan päässä olalla ja painoin sinne yksin, tiedätkö, valkoisin läpi. Ei multa, no en mä tiedä, oli mulla varmaan valkoisin. Painoin sinne, tiedätkö, ja mä ikinä ulkoja käytä mitään lätkähanskoja, mulla aina vaan rukkaset, niin. Sitten siinä oli jotain niitä meidän talojätkiä, jotka pelasivat kans lätkää. Sitten mä menin semmoiseen peliin, niin kun kysyin, että ei pääse messiin. Sitten joku oli siinä, että ei, meillä on jengi täynnä. Sitten mä olin vähän silleen. Niin edellisen kauden kuitenkin 58 pinnaa liikaa. Mä olin vähän silleen, että ei tämän näin voi mennä. Sitten siellä alkoi supatus jossain vitsi. Että ei, kun tuu vaan pelaa. Sitten mä muistan, kyllä mä naulasin ja voitettiin se peli. Että jossain mä onnistuin, tiedätkö? Todellakin. Mä muistan, kun mä kauhoin maalin edestä. Ja... Oliko sulla enareiden rotsit päällä? Ei ole, en mä sentään mennyt sillä lailla. Mikä toi muuten, toi sulla oli ne valkoiset luistimet, mäkin muistan. Ja mä käytin itsekin jossain kohtaa, mikäköhän kohta se oli varmaan joku niinku CB-ikäinen. Oliko sulla ne Reebokin? Vai... Mulla oli Reebokin pumpit ja joskus silloin aikaisemmin oli graafitkin. Ne oli ihan karseet luistimet, mutta ne oli ainoat valkoiset. Ne oli ihan superpainavat. Joo, mielestä. Ne oli ihan törkeä, niin kuin ihan törkeä huono, että niin se oli se kulmakin jotenkin, miten ollaan ihan erilainen. Mutta ne oli valkoiset. Joo, ja jos on joskus ollut se just se parempi hyvä kikka kuin ruma maali, niin tyyli ennen kaikkea on myös aina semmoinen. Että kaikki tietysti omalla tyylillä, mutta mua ei niin kuin, jotenkin aina ollut siisti tavallaan niin kuin, omasta mielestä olla tyylikäs ja ehkä vähän erottuu jotenkin. Että tuossa on kuitenkin tuossa lätkässä aika vaikea näyttää erilaiselta siellä jäällä tai muuta. Se oli ihan siisti. Kunnon konkarin läpät isolla pellillä auki siinä. Niin. Onko sun molemmat pojat pelaa lätkää, niin onko se laittanut niille konkarille? Joo, kyllä me ollaan tehty. ei sinne polvarialle laiteta mitään. Siinä on, jätkät on just semmoinen, vanhempi on aika samanlainen kuin minä, että se painaa konkarin läpillä ja niin kuin se ottaa multa kaikki jutut, mutta nuorempi ei ole silloin läpät polkkarialla, mä pyörittelen aina kamaa. <he. laughs> Tuleeko pojille yhtä silkinpehmeät kädet hiotteeksi? Mä oon nähnyt sun sosiaalisessa mediassa on hyviä videoita, kun te hiotte lapasia ja heitte lättyä siellä. Niin Fajalla ainakin vielä lätty lähtee. Kyllä se lähtee, joo. Ja siis varmaan, niin kuin, en tiedä mistä kaikki se muodostuu, mutta kyllä jätkät ainakin paljon pelaajia. Ja esimerkkiä näkee hyvin. se on sika hauskaa kyllä jätkien kanssa. Mä aina välin vitsaan, niin nythän ne on niin kuin, kun meni ekalle ja kolmannen, niin ne alkaa olla semmoisia, että niiden kanssa pystyy pikkuhiljaa alkaa pelaa, mutta ei vielä tosissaan. Ja sitten mä odotan sitä vaihetta, että me pääsemme pelaa ihan tosissaan. Oli se mikä laji vaan, että me pelataan kaikkea. Ja aina vitsaille niille, että se voi kuljettaa olla semmoinen, että te ette koskaan voita. Eli kilpailuhenkisyys on edelleen säilynyt miehessä. Joo, siis tuossa niinku hävettää. Me oltiin tuossa tyyli viikko sitten mökillä tuossa loman lopussa ja sitten pelataan sitä, onko se nyt krokettia sitten, kun pitää niistä luukuista lyödä ja sitten ne tolpat on siellä. Ja pelattu monta matsia siinä niin kuin kesän mittaan ja näin niin kuin poikien kanssa. Meillä on aina silleen, että kuka ikin niistä häviää, niin mailat lentelee ja sitten joutuu topputtelemaan ja niin kuin semmoisia, että ennen dikkaa häviä. Sitten nuori jätkä jotenkin ihan uskomattomasti, niin se oli niin kuin aivan ylivoimaisesti edellä ja se oli ihan siellä jo tolpalla. Mulla oli monta niitä portteja jäljellä ja sitten jotenkin ihan maaginen tatsi tuli ja tik, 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 tik sinne ja se sai vielä yhden yrityksen jostain puolesta metristä. Veti vähän ujoa, ei osunut. Mä olin jossain 2 metrissä, niin siinä oli semmoinen faija hetki, kaveri on 6. Semmoinen faija hetki, että nyt jos mä naulaan tätä toho, niin ja se ei todellakaan ollut mikään varma, mutta mä olisin voinut niin varman päälle lyödä ohi, sehän jää selvä. Sitten mä ajattelin, että jos osuu, niin osuu, ja painoi, ja napsi. Ja hirveä, tiedätkö, huuto, kun olisi kerrankin voittanut. Että se, ehkä se kuvastaa, että en mä niin anna ihan hirveästi siivot. Ne ajat oli, kun mä annoin voittaa. Niin. Nyt mä en anna enää voittaa. Nyt pitää itse ansaita. Nyt on sisäinen Vepu Surenkin tullut. Joo, mutta tuossa olisi ollut helppo paikka, tiedätkö. mutta ei se, en mä tiedä, siis niin kuin kaikki tyylillään. Todellakin. Sitten hei, Hamburg Freezers, siellä myös Karlahti Kuhta mukana reissu päällä. Oliko hyvä reissu? Oli hyvä reissu, oli ihan makea. Se tuli vähän silleen puskista, että siihen ei pystynyt oikein valmistamaan. Mä olin niin kuin HIFK:ssä silloin siihen kauden kynnykselle asti. Ja mä en oikein itsekään tiennyt, missä mennään, ennen kuin se oli jo
Hampurin, Hampurin GM oli katsoa meidän reenejä ja tuli morjestaan. Mä olin vähän, tai ihan tässä ollaan näköjään Hampuriin. Niin. Jalonen oli sanonut, että ei luoteta ja anna mennä vaan, nyt laitettiin itse kuntaa pelaa tässä. Mut joo, siis se oli ihan makea, sitten kyllä mä nopeasti innostuin siihen. Se Saksan sarja oli tosi makea, sitten Jere tietysti oli siellä, Kibe tuli sitten myöhemmin. Ja Jere mä kävin itse asiassa tapaan, mä kävin tutustumaan siihen Hampuriin. Mä en ollut ikinä nähnyt koko äijää, että mulla oli ainoa kuvat, mitä lehdissä oli pyöritelty kaiken näköistä ja mitä mä olin kuullut jengiltä just, että niin kuin se oli luokkaa sitä tyyliä, että 200 salmaria siellä ja 100 salmaria täällä ja niin kuin ei mitään muuta kuvaa kuin, että sitten kun mä näin Jeren, niin se oli niin kuin aivan eri, että ihan niin kuin huikea, tiedätkö, semmoinen sydämellinen, tosi nokkela, tiedätkö, se tosi vaikea sanoa sille mitään puukkoa, sieltä tulee pahempaa takaisin vaan ja niin kuin, aivan niin kuin mieletön äijä. Mä kävin tapaa sitä siellä, niin sitten mä olin oikeastaan sen jälkeen, että joo, tää on hyvä mesta, että tänne vaan, että se sai niinku pumpattua. Totta kai halusi varmaan myös joku brändi sinne, joku suomalaisen, mutta se oli makea, siellä oli fasiliteetit kunnossa viimeisen päälle. Lennettiin joka paikkaa, tosi hienot hotellit, vimpa päälle, kaikki systeemit oli niinku, halli oli aivan timanttiin ja se oli hyvä setti. Huhhuh. Niinku huikeet tarinaa siis taas, että ei saakeli. Tässä on ihan vaan silleen kuuntelee ja miettii, että vau, wow, mitenköhänlaista toi on ollut? Vitsi, kun olisi itse ollut tossa tilanteessa. Joo, kyllä tässä vaikka niinku itsestä aina, näissä hetkissä tulee aina itsestä miettiä, että itsellekin on kaiken näköistä sattunut ja tapahtunut tässä hyviä tarinoita, mutta onneksi me ollaan laitettu tämä podcast pystyyn. Kyllä. Mä olen iloinen, mä haluan kuulla näitä tarinoita, koska nämä on ihan huikeita. Sä lopetit uran Kalternissa sitten, niin kuin sanoit tuossa jo aikaisemmin, että sä olit nuorena poikana ollut ja menit sinne sitten lopettaa ura. Tiesit sä tuossa kohtaa, että pelit loppuu tuohon vai? Joo, tiesin. Se oli ihan selkeä. Että sitten niin kuin, tavallaan mulla oli se, mä olin kuitenkin vielä hyvässä kondiksi. Mä olin itse asiassa varmaan parhaassa kondiksi mitä ikinä, mutta se peli ei vaan kulkenut. Mä en saanut sitä enää. Mä en päässyt tavallaan, niin kuin, mä koin, että mä en pääse enää sille tasolle, missä mä olin. Että jos mä olin niin kuin Pelsus Jantusen kanssa painettiin illasta toiseen ja oltiin niin kuin hyvin, niin mä koin, että mä en sinne enää pääse. Ja sitten se pelkkä pelaaminen, niin silloin mä vaan siirrän sitä väistämätön tosiasiaa, että jossain vaiheessa mun pitää alkaa tekemään jotain muutakin. Ja mieluummin mä aloitan sen niin kuin 33-vuotiaana kuin 40-vuotiaana, koska sitten mä kerkin jo 40-vuotiaana johonkin. Ja nyt mä oon kuitenkin jossain, mutta mä olisin periaatteessa voinut pelatakin. Ei mulla ollut mitään loukkaantumisia ja mä olin oikeasti niin kuin tosi tiikissä niin kuin karpannut itteni niin kuin hirveäseen. Karpasitko ennen Jargonin jaksoa, kun tiesit jo viikko takaperin, että on tulossa? Ei, totta kai mä en tiedä näkyykö tässä mitään, mutta kyllä mä oon vähän valmistautunut. Punnerukset on ehkä jo, ei näy enää tuossa, mä vetelin tuossa takapia. Mutta joo, olisi voinut pelata, mutta se oli ihan selkeä. Se oli niin kuin semmoinen tavallaan sitten taas, että meillä oli jo niin kuin vaimonkaan oli jo yksi lapsi ja sitten mä halusin niin kuin vaimollekin näyttää. Mä halusin sen kokemuksen tavallaan, että asutaan ulkomailla. Ja se oli niin kuin tosi makea. Se oli sitten vähän erilainen, että siellä ei käyty bailas niin usein. Ja sitten itse oli tavallaan niin, kuin niin pro versus siihen aikaisempaan, että sitten mä veikkaan, että mä jätin sinne ihan hyvän jäljen niin kuin siihen joukkueeseen ja siihen tekemiseen siitä tavalla, että mä vedin kyllä ihan täysin. Että mä niin kuin pelasin niin kuin aivan täysin, niin täysin kuin lähtee. Mutta se on kivempi pelaa itsekin, tiedätkö, sit tuossa vaiheessa, kun sä oot nähnyt sen proon ja haluat olla se, ja sit sä haluat mennä hyvässä kunnossa ja pelata niin kuin hyvin pystyt. Se just vaan on niin kuin tavallaan sun DNA siinä vaiheessa. On. Ja sitten tavallaan mä tiesin senkin, että ne oli ne vanhat pelikaverit, kenen kanssa mä pelasin, niin ne palkkas mut sinne. Joo. Ja sitten mun palkka ei ollut enää 2 000 niin. Ja auto, vaan se oli paljon enemmän. Ja mä tiesin, että se on niille niin, kuin niin kova satsaus, että sitten tavallaan se niin kuin sit edellytetäänkin jo jotain muuta kuin se, että sä tuut vaan sinne läpsiin. Jep. Ehdottomasti. On, ja jos sitä kerran lähtee, niin miksei sitä sitten teet tosissaan ja toteat, että tämä oli nyt tässä ja tämä on viimeinen vuosi, niin jättää varmasti niin kuin huikea. Joo, ja jäi hyvä makku, että se oli tosi makea. Että siellä tuli niin kuin, löytyi ehkä semmoista, mitä itseltä on puuttunut aina vähän semmoista, että haluaa voittaa jotain yksittäisiä tilanteita tai kamppailla tai näin, niin siellä jopa löytyi vähän semmoista sitten, että totta kai peli oli tasolta aika eri, että niin kuin itse pystyi aika paljon vaikuttaa siihen, että jos niinku päätti, että nyt mä meen ja teen, niin sitten alkoi tapahtua. Että se ei ehkä ollut se tilanne joka paikassa, missä päätti, että mä teen ja niin joku päivä, että sä nyt tänään teekään. Mutta siellä pystyi kyllä. Niin ja nyt kun ollaan tässä tilanteessa, niin jaksoitko se kuitenkin vuoden pidempään kuin Liivikki esimerkiksi? No niin. One more year. Never know, never say never.
Niin säkin oot jo niin vanha äijä. Kyllä, mietin. Silloin mä katsoin äijä, että vitsi sä oot kyllä vanha, mutta silti cool äijä, kun me pelattiin samaan. Toivottavasti jotkut junnut miettii mut samaan. niin, no näin se on. Joo, mutta on se, onhan siinä niinku, isot erot on myös lätkäjengissä näin, mutta kyllä sieltä ne tietyt tyypit löytyy sit aina aika nopeasti, niinku, kenen kanssa homma synkkaa. Ja sitten siellähän ollaan kuitenkin aika pitkälti vanhatkin ajat, on sellaisia pikkupoikia vielä siellä. Kyllä, se kuuluu siihen. Onko ikävä lätkäkoppeihin ja niinku, ihan siihen pro-ammattilaiskiekkoilija elämään? No varmaan jollain tavalla on ikävä, mutta aikansa kutakin. Et niin. Silleen se vähän menee, että en mä niinku koskaan silleen taaksepäin kattele tai muuta, että... Että kyllä mä dikkasin siitä elämästä ja siitä elämäntyylistä. Että ehkä se oli jopa niin, että mä enemmän dikkasin siitä kuin itse siitä niin kuin pelaamisesta ja taistelemisesta. Nykyään kun mä käyn katsomaan noita liigapelejä ja muita, se oli pari vuotta sitten viimeksi, kun mä oikein havahduin siihen hommaan, että mihin tämä peli on nykyään mennyt. Että no tiedätte hyvin, kun pelannut tässä viime aikoina, että siellä pitää oikeasti tehdä ihan järkyttävä määrä duunia kaikkien. Se ei ole niin kuin silleen, että nelos-kolmoskentä pitää sahaa ja hulluna, ja tiedätkö, joku laituri karvaa ja pari jätkää venäjä, että milloin tulee. Mä kävin katsoa Hifki Tepsi tuossa jossain, siellä oli toi Filppula ja Kallio, oli niin kuin Tepsi ykköskenttä. Sitten mä katsoin sitä peliä, kun ne tsemppas 60 minuuttia, sai joku 2 tilannetta tehdä maaliin. Niin. Eikä yhtään surffannut, mä että en mä tollasta niin kuin pystyisi edes pelaa. Mm. Et itse kuitenkin vaati sen, että sä voitti, että sä välillä ottaa ihan löysiä. Ja sitten sä naatiskelet ja painat, että niinku, et ei mitään semmoisia, että turhaa mä luistelen tonne, niin sitten se joutuu dumppaa tonne ja sitten me saadaan tuolta. Ja ei niinku semmoisia, vaan niinku, semmoista, että vähän mitä milloinkin tulee mieleen. että raju on nykyään tuo touhu, vaatii tosi paljon. Sitä se on. Kyllä, ja se on. Se on huippu-urheilu. No sitä se on. Sitä se on sykemittarit ja Oura-sormukset sormessa. Terkku, no free adset sormuksiin. Lähetetään kyllä ei mulla. Eikö ne ole? Ai, ei niitä näkään kiinnostaa. Mutta joo, alkoi kyllä olemaan itsellekin tuossa viimeisen vuosi silleen, kun katsottiin sykkeet tyyli, kun sä nukut sun muut ja ruokapäiväkirjat sun muut. Mä olin silleen, että dude. Mä otan paidan pois, se on 8-pack tuosta, otan chillistä sun sykemittarin kanssa oikeasti. Mulla meni niin kuin jotenkin myös siihen, sille alkoi menee maku, tiedäksä, että sä oot urheilija, joo, mutta mä en kiinnosta mun sykkeet sen enempää, tiedäksä. Tai jotenkin, että sua koko ajan seurataan jollain tavalla. Niin kuin. Just näin, ehkä se oma fiilis siinä, mutta kaikki ei tietysti hiffaa niitä juttuja ja muita. Mullakin on tuossa paljon kavereita, niin kuin nykyään me ollaan tässä 40-vuotiaita äijiä, niin jengillä on just näitä Ouran sormuksia, ja sitten ne seuraa ja stressaa ja miettii, että voi vitsi, nyt on joku tiedätkö, stressitaso noussut ja hei, nyt pitäisikö mennä lääkäriin ja muuta, että, niin kuin, että joku raja sentään, että se tuo mukanaan sitten tonne, että sä tiedät kyllä. Ehkä liikaa ja alat niin kuin liikaa seuraa jotain. Mutta parasta on se, kun just 4-5-3-5-2 ottaa kuvan siitä, että se niiden päivän treenistä ja heittää sen johonkin instaan silleen, joo, daddy kävi lenkillä silleen. Thanks for the memo. No ei mitään. Kyllä. 3 vuotta sulla jäljellä. Niin, kyllä vielä säkin, ei, nyt sua naurattaa. Kyllä vielä naurattaa. Pari vuotta, niin sitten alkaa, että kyllä se pitää jengille kertoa, että hei, mä pidän itsestäni huolta. Jos te itse kerto, niin kerron, niin kuka se kertoo? Just näin. Hei, meillä on viimeisenä osuutena ollut tässä sana-assosiaatio, minkä hoitaa uransa juuri lopettanut Siim Liivik jälleen kerran. Eli ideana on se, että Siim, tuosta tulee sana, jonka vastaat yhdellä kahdella sanalla, mitä nopeiten ekana tulee mieleen. Ja siinä se. Jep, pähkinäkuoressa. Ootko valmis? No, joo, kyllä, aina valmiina. Siitä mentiin. Brassailu. Minä. Joka tuli mieleen. Jamekset. Joo, no se on semmoista kireät farkut. Verot. Raat menee sinne. Ike Kanerva. Pelimies. Töölö. Paras mesta. Hiusgeeli. Tukka takana. Elämä edessä. Pikee paita. Kaulukset ylös. Lahti. Suomen Chicago. Kova mesta. Huulirasva. Pitää olla aina mukana. Aina. Hip-hop. Hyvä musa. Hei, kiitos tuhannesta sun ajasta. Tämä oli huikea tsetti. Kiitoksia, äijät. Oli kiitoksia. Hauska. Onnittelut huikeasta urasta ja kyllä. Kiitos, että saatiin kuulla siitä tarina. Kiitos teille. Kiitoksia. Matias Loppi.
taiteilija. Ja kyllä pysy sana hallussa, hei. No pysy. Ja noin viikset. Ai. Miehellä oli tyylikkäät viikset kyllä. En pysty rokkaan itse. Jos mä kasvatan tommoset viikset, niin mä näytän Homer Simpsonilta sen jälkeen. Näen sen. Helpostikin. Mutta joo, huikea ura. Late bloomer. Vähän niin kuin itsekin sanoin, että ei alkuun nuorempana oikein niin kuin tavallaan ei ollut ehkä ihan se kirkkain tavoite ja lähti kattoo hakee kokemusta, lähtee hakee niinku että saa jotain kiekkouralta talteen, kun pelit loppuu. Sitten saat sen oikean paikan, saat oikean flown, tulee se tavallaan se chanssi, niin käytti se aika tyylikkäästi hyväksi ja sanoi, että jälleen kerran hyväksy sen, että pitää ruveta rupesi treenaamaan, tulos oli sen mukaista, että taidot on aina ollut kohdilla. Kyllä, ja tossa musta oiva esimerkki siitä vielä opiskelukin kauppakorkeakoulussa onnistui siinä uran varrella, että pystyy opiskelemaan ja pelaa huipulla ja treenaa ole urheilija. Mä oon sitä mieltä edelleen ja siitä esimerkki tietenkin, että vanhemmallakin varttuneella iällä kaikki on edelleen mahdollista. Huikea tyyppi ja huikea persoona, ei voi muut kuin kiittää ja kuittaa. Kyllä. Kettu loppi. Nimenomaan tuon itseluottamuksen, kun saisi, niin hohoja. Mitä Ipestäkin olisi tullut tässä, ei sitä tiedä. Mutta hei, loppuun pakko sanoa sen verran, että kiitos kaikille. Hyvin jengi on laittanut kommenttia. Kyllä. Meidän somekanaviin, sinne voi laittaa jatkossakin. Voi myös laittaa ehdotuksia, ketä haluaisitte kuulla, ketä haluaisitte istuttaa tuohon sohvalle. Koska kaikkien numerot löytyy. No käytännössä. Jos ei löydy, niin kaivetaan. Tuottaja hoitaa. Just näin. Tuottajalla on semmoinen pankki. Huoli pois. Onko tuottaja kaikki hyvin? Oh. Mikä se meidän maili on tuottaja, mihin voi laittaa sitä palautetta? heimo@jargoni.fi ja niin kuin Ipe sanoi viimeksi, niin kaikki paskapalaute sinne. Ei ole paskaa palautetta, mutta negatiivinen palaute. Laittaa se he sinne. Sanotaan näin, että ei ole huonoa palautetta. Laittakaa kaikki palaute sinne. Otetaan vastaan. Palautetaan vastaan. Kiitos, juuri näin. Kundit. Kiitos, Siim. Onnittelut vielä kerran huikeasta urasta myös äijälle. Kiitos. Se on laitettu kiitos. Pakettiin tsemppiä oranssitakkeihin. Jargoni, tehdä mitä halutaan. Parempi, koska erilainen.